Muistaaks joka ikinen sen pettymyksen silloin olympiasemifinaalissa Kanadaa vastaan? Mä en oo unohtanut sitä, mut nyt haetaan revanssi. Nyt haetaan revanssi MM-kisoista samana vuonna vielä. Celebrity Crosby unille. Perkele. Tää on kisastudio Suomen välieräpelistä Kanadaa vastaan. 2026 jälkikäivän-kisoissa. Tän live-yhteistyökumppaneina toimii IHF. Hei, vielä kerkette pelaa IHF Fantasy-appia. Huomenna on viimeinen päivä, niin pääsette tekemään line-upia ja vähän pisteitä kerää siellä. Mä oon nyt rank 126, mulla on mennyt itse asiassa aika hyvin. Toivottavasti pääsis top 100 kisojen loppuun mennessä. Mukana myös Ense eSports sekä Logitech G, jonka kuulokkeet mä oon kattanut pitkään mun sisällössä. Ja tällä hetkellä Logitechin nettisivuilla on Logitech G-Plays tarjouksia jopa -40% ja Easy for Eki-koodilla siihen päälle -5%. Ja jos käytätte Easy for Eki, se on vähän kotiinkin päin sitten. Mukana myös Red Bull, kyllä tiedätte, siellä kaappi komeile. Red Bull antaa siivet sekä Power ja HP Promotion, jota kautta mun mertsi pyörii. Meneekö se? Kato, menee kuulokkeiden päälle. Mennäänkö näin live? Mun mertsissä sekä kaikki liven yhteistyökumppaneet tarjoukset löydät streamin deskistä. Hei, M-välierä, chatti. Mitä kaikille kuuluu? Onks kaikki valmiina tähän iltaan? Ja mä haluan nyt heti, että jengi laittaa tulosveikkauksia chattiin. Nyt tehdään muuten chattiruudulla. No, mutta se tulee aina live alus vähän myöhässä sinne. Mä sanon nyt suoraan, että siis mä luulen, että tää on maalinpeli. Siis mä veikkasin maalinpeliä, jopa vähän niinku jatkoaikakin haisee. Mun niin kuin järki sanoo, että Kanada. Mun järkiveikkaus on, että Kanada 3-2 tänään, mutta mä toivon sydämessäni, että se kääntyy Suomelle 3-2. Mutta let's wait and see. Näkyykö lives lähetys? Ei näy lives matsia. Jos ootte ekaa kertaa tosiaan kisastudiossa, niin ei näy livessä matsia. Mä laitan tosta kellon käyntiin, voitte laittaa sit samaa mun kanssa, jos haluatte. Ja. Reaktio liveen nää mun kisastudiot. Ehkä joku päivä mä oon tarpeeksi rikas, että mä ostan Suomen lähetysoikeudet itselleni. Katsotaan. 3-2-2-1 Suomi, 4-2 Suomi, totta kai Suomeen, 1-3 Kanada. Mä oon yllättynyt, jos ei ole niinku maalinpeli. Kyllä tästä tiukka matsi tulee. Ei me ollaan altavastaajia, mutta mun mielestä me ei olla mitenkään selkeitä altavastaajia. Ehkä niinku paperilla, jos katsoo jengiä, niin Kanada ihan pikkasen parempi, mutta se miten joukkueet on pelannut tässä turnauksessa, niin mun mielestä kyllä aika 50-50. Kyllä Kanadakin on ollut vähän haavoittuvainen. Ei ole tullut häviöitä, mutta Norjaa vastaan on ollut jatkoaikaa. Ruotsia vastaan suht tiukka peli. Jenkillä on ilman vetoja kuin Kanadalla. Ihan voitettavissa oleva Kanada line-up. Ja mä en tiedä mitä chatti on mieltä, mutta mä haluaisin revanssin sieltä olympialaisista. Olisi aika kiva. Kuinka moni kattoi Champer? Ai niin, Champerifinaali. Hei, mitä siellä kävi? Mä oon siis, mun futisseuraus nykyään on niin World Cup. Varmaan noita ratkaisu World Cup-pelejä tulee katsottua. 1-1. Siellä on hirveä thrilleri menossa. Kerrotte sitten chatissa, kuka voittaa Champeri. Osaat nimetä ehkä 4 pelaajaa molemmista joukkueista yhteensä. Bouchard loukkaantui. Joo, Bouchard on loukkaantunut. Ja tämähän on niinku meille positiivinen asia. Loukkaantumisen nyt ei tietenkään toivota kellekään, mutta Bouchard pois. Kanadan paras pakki pois. Se on meille etu. Otetaan vastaan kaikki mitä on otettavissa. Laitetaan nyt, mä en ole edellisiä chat-peleihin näitä laittanut, mutta nyt mä kysyn. Mä laitan kyselyn tonne chattiin, että kumpi voittaa. Musta tuntuu, että Kanadaa vastaan, niin suuri osa osaa kyllä. Tai tää ei ole niin selkeä, mitä porukka vastaa. Siellä on ennustus. Ketterä ei päässyt liigaa. Joo, no eikö se ollut jo aikoja sitten? Vaikka ne valittikin päätöksestä, mutta mähän sanoin silloin, kun mut kysyttiin silloin, kun Ketterä haki sitä, että pääseekö, niin mä sanoin, että ei, en mä usko, että liiga päästää niitä, eikä ne päästä. Oli syy mikä tahansa. Kato, 85% sanoo, Suomi voit. Mä kyllä tykkään, kuinka isänmaallisia on. Näin se pitää ollakin. Nää on mulle vaikeet, en mä tiedä. Mulla on muutenkin kaikissa veikkauksissa tuntuu, että mä menen vähän liikaa aina sydän edellä eikä järki edellä.
Mä yritän vähän muuttaa mun tapoja. Mä oon yrittänyt ajatella vähän fiksummin viime aikoina. Mutta Suomen pelit on niinku aina. Se on ikävää veikkailla Suomea vastaan. Sen mä oon oppinut jo aikoja sitten, että niinku mun omia lempparijengejä, niinku Torontoa ja Leijonia vastaan mä en vaikka niinku vedonlyönnissä betsaa ikinä. Se on muuten ihan se on niinku kauheinta, mitä sä voit tehdä. Kanadassa ratkii. Mutta siis toi on ihan hirveä. Et sä voi katsoa peliä tolleen. Siis mä oon joskus nuorempaan tehnyt sen virheen ja opettiin kyllä aika nopeasti, että siihen ei niinku lähetä. Onhan Bouchard selkeästi Kanadan paras pakki. Ihan selkeästi. Koko kauden NHL yksi parhaita pakkeja. Pelottaa, että Suomi ei voita, mutta toivotaan. Jep. Ja kyllä se olisi niin hieno Sveitsiä vastaan kotikisoissa se finaali. Mä oon kattonut sitä Sveitsiä yleisöä, mä oon kattonut nyt paljon Sveitsiä, että molemmat playoff-pelit. Tänään Norjaa vastaan ja puolen verran Ruotsia vastaan. Mä oon kattonut vähän niinku... Vähän tatti otsas niitä pelejä. Se yleisö, jonkun pitää hiljentää se Sveitsin yleisö. Mä rupean jotenkin ärsyttää. Federerit ja kaikki siellä lähtee ihan lapasesta nyt. Jonkun pitää hiljentää. Mä toivon, että voittaa Kanada, jos Kanada menee finaaliin, mutta olisi kyllä hienoa saada revanssia lohkosta. Käydään finaalissa hiljentää, jep just näin. 84% sanoi, että Suomi voittaa. Upea luotto. Paljon Norja Sveitsi päätti. 6-0 Sveitsille. Se oli ihan, eka ero oli suht tasainen, mutta kyllähän Sveitsi dominoi sitä aikalla koko aika. Norjalla oli kyllä pari paikkaa saada se, päästä johtoon siinä pelissä. Ne olisi sen tarvinnut. MP Nurse. No mitä ylipalkattu peruspakki. Kuka veti Bouchardin loukkiin? Ryan Lindgreni, Rangersin pakki. Sai ulos ajo siinä pelissä. Näytäks lives peliä? Ei näy peliä valitettavasti. Mun reaktiot pelikuvan kanssa näyttää se TikTokista jälkikäteen. Niitä ei saa lives näyttää. Olisiko Norjalle pronssi? Vaikea nähdä. Kyllä tämän pelin häviää ja erittäin todennäköinen pronssi. Niin mä sanoisin. No niin, miehet tulee jäälle. Morgan Rielly. Niin joo, siellä on Toronto Rielly. Riellykin Kanadalla haluaa voittaa jotakin. Mä oon kyllä tykännyt Riellystä aina. Mutta joo, kyllä Kanadalla on niinku syvä jengi. Siis Crosby, Celebrini, sulla on Robert Thomas siellä, Scheifele, Villardi. Pakis olisi Bouchard. Onneksi, no siis se on meille hyvä, että Bouchard loukkaantui. Nurse, Rielly, Waterspooni. Hyvä jengi. Vähän kysymysmerkkiä Kanadan maalivahti. Onhan siellä 2 niin NHL-tason maalivahtia. Oliko se Greaves? Greaves oli se ykkönen. Jeff Greaves, jep. Blue Jacketsin veskari. Mäkinen tuli hyvin sieltä takavasemmalta. Juu, mutta Greaves pelasi kyllä 0 Itävaltaa. Anteeksi, Itävaltaa, kun USAta vastaan. Noniin. Hei, tänään en nähnyt mitään betsejä missään, mutta onks Pennosella kädet taskussa? Firma, joka sen laittoi, on varmaan hiffannut virheensä, että siitä ei kannata laittaa. Okei, mä laitan chatin pois. Chatin pois tuossa, kun kiekko tippuu jäähän, niin chatti ja sitten spoilailee. On näin. Joo, se on kyllä aika varma. Ollut varmaan, en oo ollut tässä turnauksessa joka kerta, mä uskaltaisin sanoa. En muista niitä ekoipelejä, mutta ainakin näissä viimeisissä, kun siihen on keskittynyt, kiinnittänyt huomioon. Noniin, Pendo. Onko? Onhan siellä. Ei kun nyt näytetään Kanadan coachia eka. Onko nyt on virhemarginaali. Pendo voi ehkä... No eihän se nyt ota sitä pois sieltä. Mutta on Kanadankin coachilla. Mä en tiedä, tästä on tullut tämmönen viihdepeli ympärille. Joo, siellä se on. Aina, siis 100 varma. 100 varma Pendo kädet taskussa. Come on! Okei, chatti, mä otan chatin nyt pois. Niin mä laitan se aina erätauoilla. Erätauoilla backiin tohon ruudulle, niin ei spoilaa kellekään, jos katsotte fullscreenia. Alright! Graves. Ei kyllä paljon dataa Gravesista. Täytyy sanoa, että Columbus Blue Jacketsin pelejä ei ole tullut katsottua NHL:ssä. Ja aika vähän Kanadaa itse asiassa tässä turnauksessa. Ruotsia ja Sveitsiä mä oon kattonut paljon, mutta Kanadaa niinku suht vähän.
Niin jo Tavareskin oli Kanadalla. 2 Toronto. Oh my lord. No niin, nyt tarvitaan Annuseltakin paras matsi tähän asti. Yes. Ryan O'Reilly vastaa Barkov ensimmäiseen aloitukseen. Se oli Ouro. Vitsi, Kanada oli kyllä hullu jengi tänne. Noniin. Come on boys. Sit mennään. Isolla. Kiekko tippuu nyt. Suomi vastaa Kanada. MM-välierä 2026. Jääkiekko MM-kisoissa. Nyt otetaan revanssi niistä olympialaisista. Come on. Ja pelialoitus on tärkeä. Ensimmäinen maali elintärkeä. Ei haluta joutua jahtaa Kanada. Samanlainen aloitus kuin olympialaisissa. Pikku 2-0 johto tähän. Tää Kanadan jengi ei siitä nousisi kyllä meitä vastaan. Mä tykkäsin Pendosanon haastattelussa. En tiedä kuuliko jengi. Pendosanon haastattelussa, että me hyökätään tänään. Että ei lähdetä vaan puolustaa. Että siitä ei tule mitään. Mä fiilaan. Pendo kultajuna. Pitää uskaltaa pelaa. 2 lähettiin. Puistolat mä haluun nähdä enemmän täällä. Puistola on mun mielestä ollut siis Suomen huonoin pelaaja näissä kisoissa. Tai no huono hyökkäjä. Muista Matin Palokin on pelannut alle tasonsa. Mut joo, nyt Kanadahan tulee päälle. Kanadahan ei träppäile. Et meidän avauspelaaminen oli Sveitsiä vastaan vähän ongelmissa. Ja jopa Tsekkiä vastaan silloin, kun ne tuli 3. erässä päälle. Että mä katson nyt tarkalla silmällä tätä meidän avauspeliä. Tähän meillä usein näissä turnauksissa kaatuu nämä pelit. Ei päästä omista pois kiekon kanssa ton paineen alta. Crosby hakee saman tien 0 kulmasta. Mutta on jännä, miten peluutus menee. Eikö Kanadalla ole vaihtoehto? Ne on niinku kotijoukkue. Saa vaihtaa viimeisimpänä. Mielestäni toi Jokinen puhui ennen tässä, kun aloitin live, että Kanada varmaan katsoo just, että Barkov ei pelaa Celebrinin ja Crosbyn kenttää vastaan. Pelaa mahdollisimman vähän. Saman tien ihan laatutontti. Hei nyt nyt tiivis paketti, hei. Mä oon vähän huolissani jo paikasta 2 minuutista. Ja kattokaa nyt tätä meidän avauspelaamista. Noin sinne roiskitaan. Siis ei jumalauta. Mä sanon oikeesti, tossa me ollaan muita kärkimaita jäljessä. Pakkien pelaaminen kiekon kanssa. Suomi, USA, Kanada. Varsinkin silloin, kun kaikilla on niinku parhaat pelaamassa. Niin ihan yö ja päivä. Niinku huonolla tavalla verrattuna Suomeen. Hieno paine. Kamo. Ja 4. 4 on ollut hyvä koko turnauksen. Ja Luukulle vaan. Ja Graves, mitä se mennään kaatuu siellä? Hei, tyhjä maali! Ja Merellä vetää ohi kiekosta. Ei jumalauta. No siinä oli 1-0. Siinä olisi ollut 1-0. Älä viitti. Hei, noista paikoista pitää tehdä, jos haluaa pärjätä. Pasi Rautiainen sanoi. Tyhjä maali. Ei Jeesus. Mä en tiedä, mitä se Graves sekoili siellä. Ei ole luistimia terotettu aamujäiden jälkeen. Tuo Graves on aika lyhyt. Mitä? 108... Näyttää jotain 183. Mä tykkään näistä Winnipegin raiteista. Villardi ja Scheifele. Heti muuten kun sanoin, niin Villardi menetti. Kato, ja Puistola... Come on, Puistola! Come on! Siis mä oon sanonut Puistola Suomen huonoin hyökkäjä näissä kisoista asti. Ja nyt se suorittaa. Oli... Joo, no niin, kaikki on unohdettu Puistola. Kaikki on unohdettu. Ihan hullu veto. Come on. Okei. Nyt ei harmita enää... Nyt ei harmita enää, että Merellä veti tyhjistä ohi. Menikö vähän helposti jopa? Katsotaan. Laitan Suomelle ton maalin tonne.
Hyvä veto jalkojen välillä. No meni se aika ylähyllylle. Tosi myöhään kyllä Graves niinku... Oli otettavissa ehdottomasti. Ei ole helppo, mutta oli otettavissa. Come on. Tää oli tärkeä maali. Me tarvittiin tää eka maali. Kanada tuli aika kovaa tähän. Ja lisää tulee. Ja Varkko. Ai että. Ja Helenius syötöllä. Fantasy tykkä. Mulla on Helenius, Granlund ja Jokiharju Suomelta tänään Fantasys. Mä otin vähän riskihakuja. Mä haluan päästä top 100. Mä oon 126 tällä hetkellä. Piti ottaa vähän muita pelaajia. Tai semmosia, mitä muuta ei ota, niin vois nostaa sijoja sitten. Ja mennä. Käsittämätön Puistola teki meille häki. En olis uskonut. Noniin. Just se alku, mikä me tarvittiin. Kanadalla pikku trappi siellä. Se on harvinaista ja pitkä. Noniin. Ihana maali. Oli hyvä haasta. Olisiko chatti pitänyt saada kiinni toi veskari? Mitä olette mieltä? Kiinnostaa. Se ei ihan täysin ylös mennyt. Pakin jaloista. Kyllä mä sanoin, että laatuveskari ottaa ton. Noniin, Suomella olisi pitänyt olla jo 2 ylivoimaa. Hetkinen, mitä siellä on katsottu? Mä en ole nähnyt näitä. Ja kutia vaan. Hyvä haku. Oli loistava haku Saarijärveltä. Ja no. Nyt mä tykkään meidän 4. Saanko Kanadaakin vastaavaa peliä tänne Kanadan päätyyn? Nyt olisi pitänyt tehdä jo 1 tos. Ei vitsi tää avauspelaaminen. Kuinka monta vuotta tätä pitää kitua? Varmaan koko elämä. Aina se voisi ottaa kiinni, etenkin kun tuollaista kulmasta tulee. Nyt ei ollut vaan hanskakiekon tiellä. Jep. Oli vähän outo startti Gravesilta. Ihan se Suomen eka veto viivasta 4. oli siellä, niin Gravesi kaatuilee omia aikojaan. Suomella tyhjä maali ei tee. Ja sitten toinen kunnon tilanne, niin kiekko rällältä yläkulma. Joo, ei ole McDavid täällä. Vaikea nähdä, että se tulisi näin kisoihin ikinä. Ehkä, niin no en tiedä. Ehkä se Edmonton tosi aikaisin putoaa tai jotain. Tai sen jälkeen, kun se voittaa Stanley Cupin, musta tuntuu, että sillä menee kaikki effortti kyllä siihen Stanley Cupiin niin pitkään, kuin se ei ole sitä saanut. Eihän Crosbykaan ruvennut tulee kun nyt vasta vanhana miehenä. No, nyt oli jotenkin löysä Barkov. Ja luukulla. Ai. Mikä vaan kun jää eka äijä. Ja annu se mailapeli. Eikö käy pysäyttää? Mitä helvettiä? Noin pitäis kyllä hakea. Ai että kun pulju ei saanut. Crosby taklaukset loppuu tänään. Crosbyllakin on tapana vähän kuumentuu välillä. Crosby vastustajienkin se ei ole kyllä kivaa. Se ei ole kiva juttu. Se oli meille tuuri silloin, että se ei olympialaisissa pelannut. Ja Celebrity tähän samaan kenttään vielä. Ei että. Joo, tää pitää. Siis Kanada 1 pitää olla hereillä.
Nää tulee väkisin saamaan maalipaikkoa tästä pelissä. Eiköhän ne tuu jonkun maalikin tekemään. Pitää vaan mahdollisimman hyvin pitää toi aisoissa. Paikkoja ne saa luotua, mutta kunhan ei niinku ihan mitä haluaisi tekisi. Ja 4 taas täällä päässä. Mä tykkään meidän 4 chatti. Meidän 4 on loistava. Oli pirun hyvä veto, ettei kukaan muu olisi ottanut kiinni, paitsi Eki. Joo, just näin. Missä Annusen marjahuppari? Onko marjahuppari? Annetaanko? Pitääkö Annuselle lähettää? Mulla on muuten täällä se. Pitääkö laittaa? Katsotaan. Annunen ottaa tarpeeksi marjaa tänään. Marjakollari. Onkohan tää ihan puhdas? Laitaanko päälle? Marja. Tänään pitää Annusen ottaa vähän marjaa kyllä. Mä laitan sen tähän taakse, jos tulee näytetty. Tuleeko huomenna kisastudio? Jos Suomi pelaa finaalissa, niin kisastudio tulee. Ja torilive sitten, jos Suomi voittaa. Se on luvattu jo aikaa sitten. Mä en vieläkään tiedä, miten mä toteutan sen, mutta varmaan puhelimesta vaan aika autenttinen. Ai. Mutta emme pronssipelien livetä, jos sinne menee. Jaha, Crosby piirtää padille jo. Joo, näin Ryan Lindgrenin taklauksen. Bouchardi oli likainen. Tilasin voittamaton Anders Huppari. Come on, Juuso, iso kiitos. Come on. Kyllä jokaisella itse kunnioittavalla NR-pelaajalla pitää voittamaton Anders Huppari löytyä. Vitsi mikä aura siinä on kavereita vastaan tulla semmosella. Semmosella vai kyllä vähän pelailemaan. Illanvietto. Suomi Arsenal. Voittiks Arsenal? Ei, kun se on jatkoajalla. Käsittämätön thrilleri. PSG on näköjään myllännyt koko peli. Tilasin Maria Huppari. Come on, Peetu. Annunen on muuri. Tänään pitää olla muuri. Hyvä alku Annuselta. Hyvä kuti. Joo, testataan Gravesi. Gravesi pitää testaa, he. Vähän Gravesia jännittää. Ei ole paras startti ollut veskarilla. Ihan se eka tilannekin, missä se kaatui, niin kyllä tommonen vie itseluottamusta. Tai tuo semmoista niinku epävarmuutta tietyllä tapaa. Se on vaan inhimillistä. Se toinen veto sisään. Ei se nyt niinku mikään ideaalitilanne ole. Kyllä hieno urheiluilta. Jep. Vielä kun seuraisi futista. Tuon Champions-finaali nyt periaatteessa. Ois vaan muistanut sen, niin jotenkin meni ihan ohjattu. Sen verran mä futista seuraan yleensä mun ihan niinku tärkeimmät finaalit. Finaalit kattelen. Kun Annus on poppi. Ei haittaa. Oliko taktinen ripa? Hei, nyt tää avauspelaaminen, please. Saarijärvi. Noin, me menetetään kiekko 100 varmasti. Noin. Kun sen tietää, siis tää Suomen avauspelaaminen. Siis aina, kun mä tiedän, mä oon puhunut tästä vuosia. Suomen maajoukkueen huonoin osa-alue joka tasolla on avauspelaaminen painetta vastaan. Kun ei meillä ole kiekollisia pakkeja. Eli ei ole Miro Heiskasta joukkueessa. Siis se on ihan käsittämätöntä. Siis ihan oikeesti, ihan ilmanen maali. Siis mua vituttaa katsoa tota. Siis nyt niitä junnuja, jos te ootte taitavia junnuja, niin menkää pakiksi. Siis oikeesti, mä en jaksa katsoa tätä. Siis ihan niinku ilmanen häkki. Huhhuh. Ai että. Hermostuin. Kun toi oli just se, mistä mä puhuin, kun tää peli alkoi. Siis aivan niinku just toi. Taas se Graves laittaa siellä jotain ihan ihmesettiä. Ja Annun oli, ei toi millään tavalla mennyt Annusen piikki. Se ei vaan löytänyt sitä siis
Vähän huono tuuri kävi siinä pompus, ohjursti siinä maaliin. Ehkä nyt se olisi vähän paremmin voinut löytää, mutta ei kyllä niinku millään tavalla mennyt Annusen piikkiin. Se oli aivan 110% pakkien maali. Mä en edes kiinnittänyt huomioon. Oliko siellä Määttä ja Vaakanainen taisi olla? Oliko Vaakanainen, joka laittoi suoraan Scheiflin lapaa siinä laidassa? Ihan niin kuin olisi valkoinen paita ollut päällä. No, ei mitään. Ei vaan pitkään päästy pelaamaan johosta, toi on ärsyttävää. Perkele. Kyllä hauska. Just pelialussa puhuin tosta. No, ja menetetään sinne taas. Jos tää joukkue ei voita, niin mä räjähdän. Mitä plänei Ekillä ensi kaudelle? Mä oon vaihtanut mun memberi ja superchatti äänet. Jerttoni, iso kiitos 6 kuukauden supista. Mitä plänei Ekillä ensi kaudella? Missä pläneissä? Ensi kaudelle? Niinku omassa lätkässä. Samaa 3. divari, taistellaan ykkösveskari tästä mahdollisimman paljon vetoa. Road to Suomi-sarja. Voit tarkentaa kysymystä, jos en vastannut. Kumpi Tappara vai Ilves? Mä olisin vastannut ekat 25 vuotta mun elämästä Tappara, mutta mulla on jotenkin viime aikoina kääntynyt se Ilvekseen. Jotenkin mulla on tullut sympatia Ilvestä kohtaan. Iso kiitos Juuso. Kamo, äijä rokkaa. Mikä on tulosveikkaus lopussa? No mä sanoin, että 2-3 Kanada. Se on se mun niinku järkiveikkaus tässä. Jatkoajalla 2-3 Kanada. Ja mä toivon sydämellä, että tää kääntyy Suomeen. Ei vahva startti, mutta toivottavasti Suomi saisi nyt pelattua fiksusti. Niin, kyllä. Jos me päästään omista pois, niin mä jopa luotan, mutta se on aika iso jos. Ja sit tää Kanadan ykkönen, tää pitää vaan saada. Meillä on nyt toinen kerta, kun 3 pelaa tätä Kanadan ykköstä vastaan. Mä en tosta tiedä, mitä mieltä mä oon. Mut mä haluan oikeesti, että kotonakin kiinnitätte huomioon silloin, kun Suomi avaa painet vastaan, että minkä näköistä se on. Ei saa manifestoida. Arsenal vai PSG? Mun mielestä olisi jotakin hienoa. Tällä ihmisenä, joka ei ole kattonut peliäkään jalkapalloa tällä kaudella, että Arsenal voittaisi. Nehän voitti sen Premier Leaguenkin. Oliko Pendol kädet taskussa? Oli. MP Celebrini kapteenina. No kyllä se Crosby pitäisi olla. Mä en olisi chatti itse, jos mä olisin ollut Celebrini ja Crosby tulee kisoihin, niin en mä olisi kehannut pitää C:tä rinnassa. Mä olisin niinku sanonut, ne oli ilmeisesti jutellut asiasta. Mä luulen, että Crosby on varmaan sanonut, että poika, pidä vaan. Mutta en mä olisi Celebrinina ite niinku. Hei, sä oot 20-vuotias. Sieltä tulee mun mielestä kaikkien aikojen jääkiekkoille, mitä mä oon nähnyt, niin sinne niin Crosby pukuhuoneeseen ja sä pidät sen itelläs. Ennen kuin oot saavuttanut oikeastaan mitään. Niin on se aika härski tilanne mun mielestä. Lykkyveto. Ei tänään ei kai ollut mitään pendokäden tai mitään käsitaskusvetoja. En oikein nähnyt. Siis ilmeisesti oli ollut joku yhdistelmäveto, mutta siihen oli ne oli ymmärtänyt, että se oli liian ilmaista rahaa se yksi. Ei mulla ollut mitään tässä. Näetkö se Timo Maijerin polvitaklauksen? Siis ihan käsittämätön siis oli sikamainen. Poikkari ja polvi sama. Se olisi pitänyt lentää pois Veke siitä Ruotsi-pelistä. Mä itse asiassa vähän ränttäsin Discordiinkin, jos olitte siellä. Siitä olisi pitänyt lentää pihalle. Ja se olisi ollut ihan eri peli, jos Ruotsi olisi saanut siitä 5 YV. Pakko myöntää tänään. Ei. Joku hetkinen. Joo, Hentsä, ei säästä autoa. Se kuulostaa paljon fiksummalta rahat käytöltä. Very good. Mikä auto on Hentsällä?
hakusessa. Mut joo, nyt fokus peliin, sori. Taas Kanada 1. Nää pelaa kyllä isot minuutit varmaan tänään. Ai että kun Nursella on tilaa. Älä katoa Nune sinne selän taakse. Hyvä torjunta. Vähän se pelottaa aina, tiiäksä, kun veskari. Te tiedätte, kun veskari vähän kattoo tuolta, että menikö se läpi. Milloin Bia Pro? Ensi NRissä. Se NHL Slapshotin P-Vitu Pro jatkuu nyt kesäajan. Mikä olisi unelmakentällinen niin kuin all time? Tota ei pysty tälleen niin kuin kesken erän niin kuin, vaan laukomaan. Mun pitäisi olla joku semmonen, minkä mä pystyn laukomaan aina niin kuin mielestä. Ja se on eri, että mikä on niinku paras ja mikä olisi niinku lemppari. Tuukka Rasko joka tapauksessa maalissa. Erik Karlsson olisi joka tapauksessa. Siinä on 2 selkeät. Ja Crosby olisi varmaan joka tapauksessa. Siinä on 3, mitkä menis varmaan linariin kuin linariin mulla. Pitää olla se oikeasti herätä Kanada myllyn kanssa. Älä ei nyt annu ne pudottele siellä. Jaha. Mutta joo, Kanadallakin pystyy joka kenttä. Me ihan varmasti tullaan olemaan omassa päässä eniten, mitä tässä turnauksessa ollaan oltu. Eihän me Sveitsiäkään vastaan, ei Sveitsikään mitään niinku kauhean pitkiä myllyä saanut meitä vastaan. Tammenpää maalis munelma lainapissa. No vähemmästäkin. Siis jos Stadiliiga 3 mestaruus ei riitä siihen, niin on kyllä. Miettisi uudestaan teidän unelmalinari. Ui vitsi, mulla on muuten kello ihan sikan edellä. Mä laitan ton se on 30 sekkaa edellä. Mä laitan se, käynnistän sen, kun kello on tossa minulla. Kutia vaan Jokiharju. Ui. Siis mä sanon, toi Graves on epävarma tänään. Mä tykkään, Hämeenä tuli vetää tänään. Ui sori, toi vitsi kello meni ohi tuolla. Vaikea tää manuaalinen kellomies. Hyvä Jokiharju. Noniin, noin tullaan painalta pois. Ei siellä ollut kuin 1 tavareksi. Ui ja Gravesi, mitä toi Gravesi duunaa? Siis toi on aivan yössä. Graves on aivan yössä. Siis meidän pitää vetää joka paikasta. Ränniä, vetoa. Toi nyt oli 3. kerta, kun toi on vähän nukahtanut tässä pelissä toi Gravesi. Siis ekaan 13 minuuttia. Ei oo nyt varmaa pelaamista kyllä Kanadan kassarilta. Ja taistellaan siellä laidassa. Hyvä. No ja sit mennä. No ja paineen alta nyt pitää päästä pois. Barkov hoitaa, just näin. Ihana peli Barkovilta. Onko häkis Mikke Helenius? Lähtee hakemaan. Hyvä haku. Testataan Gravesi. Tuota pitää yrittääkin. Celebrini. Pitää olla äijä Celebrini alle. Barkov ottaa tikkari pois. Ai että. Vitsi mikä alistus. Ja viiva. Hieno peli. Olisiko kutia vaan? Ja Barkov. Vedä vaan Barkov. Hyvä haku. Vitsi kun Helenius olisi saanut mailan väliin. Nyt oli hyvä vaihto. Ihan tykkivaihto Barkovilta. Sairas. Sairas vaihto Barkovilta. Hyvä. Ja 4.
Ai et. Oi, Hollowaylla tilaa. Oi jumalauta. Mä olin just sanomassa, että vähän aika lähelle pääs kävelee tosta ja kilpi alas. Veskarille paha. Me jotenkin niinku nyt siis peruutettiin ihan helvetisti. Kuka siinä oli pakki? Matinpalo, no niin. Mut kun et sä voi pakkina peruuttaa tohon oman maalin eteen. Siis vähän tommonen 50-50, että pitäisikö jäädä kiinni taas. Siis on otettavissa. On otettavissa, mut valuu kyllä ihan sikana toi Matinpalo. Voi. Se menee mun mielestä veskarina samaan kategoriaan, mitä se meni se Gravesin ensimmäinen. Toi oli vähän vaikeampi. Toi oli jopa vähän pahempi, tuli lähempää. Mutta aika sama. Otettavissa, mutta kyllä mä sitä Matinpaloakin katon tossa. 50-50 Matinpalo ja Annunen toi maali. Voi. Korpparimaali jengi huutaa. Niin, no tää alku ei ollut paras Annusella. Ihan silloin kiekot vähän pomppinutkin, mutta... Jotenkin nyt siis ärsyttävä. Eikö se ookin chatti ärsyttävä? Ärsyttävä alku. Meillä oli niin vähän aikaa se johto. Ja vähän tälleen vahingossa Kanada päässyt. Se tyhmä avausvirhe, eka maali. Ja toikin maali tuli jotenkin ihan... Vähän niinku ilmaiseksi tuntui, että toikin tuli. Suomen puolustuslinja vai pakki puuttu? Oi. Olisi kyllä pitänyt ottaa Korpisalolle. No siis se päätös on tehty jo aikaa sitten, että Annunen pelaa nämä playoffit. Se on sitten debatti erikseen, että olisiko Korpparille pitänyt antaa lohkossa enemmän pelejä. Eikä jengi oikein syytä Annusta. Niin ei missään nimessä. Ei tosta voi syyttää Annusta. Mä oon siitä samaa mieltä. Se on siis Suomessa tykätään syyttää veskareita. Se on jopa vähän ärsyttävää. Siis eka maali mä laitan Annusen piikkiin mitenkään. Toi toinen oli 50-50 Annunen Matinpalo. Samalla lailla kuin se eka meni 50-50 sen Greavesin piikkiin. Että. Ei ole siis kumpikaan veskari ollut kyllä vakuuttava tässä erässä. Toi Gravesikin on ollut aivan hukassa. Eki kentälle, näin sun rankut. Kamo, menisikö Gravesi? Kämmenrysty kämmene. Ai saatana. Granlund ilmavevi update 2026. Silloin kyllä yleisö räjähtäisi. Mitä me silloin tehtäis? Silloin voisi mennä jotain giveaway. Nyt oli iso seivi Annuselta. Mitä se Scheifele pääsi kävelee tolle? Aika avonaista peliä ollut. Ei ole mielestäni kauhean tiivistä pakettia ollut oikein kummallakaan. Mistä se Mikke lähtee vetämään? Ja avauspelaaminen. Kyllä Kanada niinku... Toi on jopa jännä, että Kanada träppää silloin, kun me ei ole päästään vähän enemmän rauhassa avaa. Mä oon tottunut siihen siis, että Kanada ei jenkit tulee kyllä ihan 100 pinnaa koko aika meitä vastaan. Se on ehkä pikkasen varovaisempi toi karva. Kutia vaan räty. Hyvä haku. Pitää testaa Gravesi.
Ei nyt sekoilla taas sen kiekon kanssa. Kanada ottaa ihan rehdin trapin, jos me ei lähdetä, ellei ne tule niinku päätykiekon jälkeen. Wow. Mä jopa tykkään tosta meille. Me ollaan kyllä trappia vastaan hyviä avaamaan. Siihen on, kun eihän pakit oo... Siihen on tottunut. Ei Euroopassa muuta kuin trappia vastaan avata. Pohjois-Amerikasta karvaa. Eikä onko tuo Random-kanava Discordissa sellainen, mihin voisi laittaa vaikka kuvan sulle siitä mun menopelistä? Juu, kyllä. Se on just nimenomaan semmonen. Olisiko koppi maali vielä? 2-2. No niin. Ja sielläkin pakit sekoilee. Ja taas Kanada menee trappiin. Sitä on ihan uskomatonta. Ja no. Träpätkää vaan. Onko häkissä? Ei, mä oon siis ihan onnessa, että Kanada träppää. Mun mielestä tää on hyvä meille. Me ollaan paremmin tämän pelin päällä, jos Kanada träppää. Ja Puistola. Oisko illan toinen? Mitä se kehittelee? Vitsi toi Puistola vaikuttaa löysältä. Voittaako Crosby kaksikamppailussa? Ei ole koko turnauksessa voittanut kaksikamppailua, mutta sit kun on Crosby vastassa. Okei, nyt on Kanada 1 jäällä. Hereillä. Miten musta tuntuu, että meidän keskusta on jotenkin tosi auki? Vai Matin pallo Celebrini seinälle, just näin. Hanaa vaan Helenius, älä menee tää. Tuliks boksi? Voi jumalauta. No niin, annetaan mielipide jäähy. No joo. Kyllä Helenius aika härskästi sen mailan sinne laittoi. Näytti jotenkin lives, että toi olisi pitänyt olla boksi, mutta... Sitten pitää selviytyä. Oli hyvä vaihe tässä pelissä. Nyt tuli huonoon paikkaan jäähy kyllä. Milloin ikinä jäähy nyt tulee hyvään paikkaan, mutta meillä oli just momentumi. Pikku momentumi tossa. Miltä näyttää Espoon tori? Ei Espoolla oikein taida olla mitään toria. Espoolla ei ole mitään keskustaa. Espoon keskusta on siis niin räkäinen paikka, että ja se ei todellakaan Espoon niin silleen keskusta. Noniin, Kanada YV. Sitten testata. Siis toi Celebrini vetää ihan törkeästi, pitää olla hereillä tonka. Niin ketä siellä on nyt Bouchardin tilalla muuten, hei Kanada ykkösyyvällä? Oliko Matejčak? Oho, mitä Crosby duunaa? Nyt vaan purku. Ei vitsi, kun ei saatu pihalle. Ei ole Kanada päässyt pyörittämään vielä. Ja nyt vaan pois. Loistavaa. Nyt on ihan tykkiä aaveita. Kanada ei saanut myllyä ykkösyyvällä pyörimään. Toi on jo puoli voittoa. Hienoa. Ihan loistavaa aaveet. – 20 sekkaa enää jälleen. Kanadalle ei ole yhtään vetoa. Ei kun mitään, se Celebrini yksi veto. Hyvä. Tätä parempaa aaveita olisi voinut kyllä toivoa. Vielä on 5 sekkaa erää. 3, 2, 1.
Noniin, mitä mieltä erästä chatti? Kanada tuli kovaa, me saatiin se eka maali. Tuli suht varkai. 1-1, täysin meidän avausvirhe, ihan kammuttava avausvirhe. Kanada rankoon nosti joka kerta. Sitten se Kanadan johtomaalikin tuli jotenkin niin puskisti jotenkin. Mutta ei mitään. Ainakin toi Aavi oli hyvä ja ehkä niinku ei meillä pelillisesti nyt iso hätää kyllä ollut. Siis toi oli aika 50-50 pelillisesti. Kanada 1 saa tosi paljon peliä meidän päätyyn, mutta kyllä meilläkin oli omat tilanteet. Vähän outo erä. Niin, siis munkin mielestä vähän outo. Siis käytännössä Kanadalla 2 virheestä rankas. MP Kamero Hillis ässi. Riippu moti. 8- kouluarvosana. En mä 8- meille antaisi, mutta semmonen... No ehkä pelillisesti joo. Pelillisesti toi oli 8 erä. Tulokselta ei. Pitää katsoa vähän tuloksen taakse. Oot oikeas. Jes, mut hei, pelataanko hertteliä? Aina joka ikinen erätauko. Fanit huutaa chattiin, että nyt sitä hertteli. Niin iso farssi kuin voi olla. No ei tää niin iso farssi kuin voi olla kuitenkaan ollut, mutta välillä tuntuu, että me penkkiurheilijat pärjättäis paremmin. Se on just näin. Penkkiurheilijat osaa parhaita. Ja Suomessa varsinkin. Siis vitsi, Suomessa osataan olla ihana kriittisiä. Haukutaan pelaajia aamusta iltaa, minä mukaan lukija ja sitten ollaan aina uskottu, kun kiekko menee maaliin. Vai mitä puistella? Tuommoiset simppelit virheet vähemmällä, niin ihan hyvin voidaan voittaa. Mä oon ihan samaa mieltä. Varsinkin avauksissa. Me ei tehdä avauksissa virheitä, niin me voidaan voittaa. Mutta joo, mennään tonne hertteliin. Mä laitan täältä herttelin vaan auki teille. Hetki pieni. Herttel-appi. Tää on siis pelaajan arvauspeli, jos ette ole ennen ollut paikalla. Mä selitän idean ihan kohta. Jes, sitten onko se tässä ruudussa nyt? Mä en tiedä mitä täältä tulee. Oli, kato, nice. Okei, eli Herttel Game. Tää on siis NHL-pelaajien arvauspeli. Alright, ja sitten tähän tulee pelaajan siluetti. Ja siluetin perusteella pitää arvata, kuka pelaaja on kyseessä. Sä saat 8 arvausta. Ja sitten 8 arvauksella pitää saada se pelaaja. Ja sitten jokaisessa sanotaan, tää on itse asiassa muuten tämän pelin default-pelaaja. Me joku etti vaikka Granlundin, niin heitetään Granlundi tähän näin. Mut sitten jokaisessa arvauksessa tää kertoo sulle pelaajan tiimin, konferenssin, pelipaikan, iän, maan ja näin. Ja sitten aina tulee vihreällä se, kun osuu. Alright? Ja sitten sitten se tulee... Otetaan Mike Matthews vaikka. Sitten se tulee... Niin, no tossa kato. Sitten tulee vihreällä kun osuu. Ja keltainen meinaa, että sä oot lähellä. Alright, eli esim. Ikä 32. Ikä 32-34, niin keltaisella, eli se meinaa, että on 33-vuotias. Mutta, Hei, tää on muuten tää Herttelin default-pelaaja, eli... Siis tää pelaajakuva nyt ei kerro meille yhtään mitään, meidän pitää mennä aivan vinkeillä. Yleensä mä skippaan nämä defaultit, mutta nyt mä lähdin jo tekemään tätä, niin nyt tehdään tää. Eli 33-vuotias pelaaja Kanadasta ja pelaa idässä. Voi Jeesus. Ei oo sentteri eikä pakki. Veskarit on usein Mä tiedän, että Matt Murraylla on default-kuva tässä näin. Mä testaan Matt Murraylla, onko se maalivahti. Ei oo maalivahti, eli se on laituri. Eli 33-vuotias laituri Kanadasta. Eikö Evander Kane ole about sitä ikää? Eikö niin, no se pelaa lännessä, joo. Joo, mutta ikä olisi ollut oikein. Tää on niin vaikea, kun sä et näe sitä pelaajan kuvaa. Siis ei voi niinku yhtään jotenkin. Mut hei, me tiedetään jo, tää ei ole sentteri, pakki, maalivahti eikä vasenlaita. Eli tää on oikea laita Atlantin divisioonasta, Kanadasta. Kanadalainen 33-vuotias oikea laita Atlantin divisioonasta. Eli kyllä meillä niinku aika hyvin on tässä jo laitettu. Mulla tuli Sukker mieleen. Eikö Jason Sukker ole kanadalainen vai onko se jenkki? Se on jenkki, okei. Okay. Mut Buffalo, kato. Nyt saatiin joukkue. Buffalo on iso. Ei sen tarvi näyttää sitä siluettia. Niin, no joo, mä oon tottunut vain painaa kun mä ite katon sitä siluettia tosi paljon. Noita pelaajakuvia kuitenkin tullut katsottua NRin kautta aika paljon. Mut okei, hei Buffalon
Buffalon laitureita pois. Mähän pelasin Bia Prota Buffalosta tällä kaudella. Muuhan pitäisi nimenomaan muistaa näitä Buffalon pelaajia. Mutta mulla on semmonen kultakalan muisti, että 33-vuotias. Ketäs siellä nyt on sitten? Ei tää kukaan tähti oo, koska on default naama. Laituri. Mitä chatti sanoo? Danfortti. Ei oo Norris kyllä. Jack Quinn. Se voisi ehkä olla, mutta onko sillä ikää? Niin, no 24-vuotias, mutta muuten osu Quinni täydellisesti. Norrishan on paljon nuorempi, eikö oo? Ei tää Josh Norris oo. Ja Norris on mun mielestä sentteriksi lasketaan kanssa. Että eikö Tukki on jenkki? Onks Tukki? Vitsi, mulla menee välillä sekaisin noin. Onks Tukki jenkki vai kanukki? Mut Tukillakin olisi kyllä se oma naama tossa. Sen verran sanotaan. Okei, mä testataan se Danfortti. No niin, no se oli. Noi vähän tylsiä noi. Hyvä chat. Te tiesitte, mä en olisi tiennyt. No tylsiä noi. Kato, nyt saatiin oikea kuva. Kukas tää voisi olla? Näyttää aika pitkältä kaverilta. Olisiko jopa joku pakki? Seth Jones näyttää vähän tolta, eikö näytä? Seth Jones. Mä yleensä mennään ekat arvaukset vähän haita ja sitten mä rupean ottaa chatilta apua. Mut USA alle 31-vuotias, mut lähelle. Eli 30-vuotias 29 ehkä. Mä tykkään mennä maalivahteen, koska maalivahit mä tietäisin aika hyvin. Se pelaa lännessä ja jenkki. Eli Ottingerhan osuu noihin ihan täydellisesti. Jake Ottinger. Ja maalivahti, kamo. Lännen veskari, USA. Just kehu, että mä tiedän veskarit. Nythän tää pitäisi naulaa sitten. Eli Centralista, tää on Pacificin divisioonasta jenkkiveskari. Eli ketäs pelaa Pacificissa? Mulla menee Pacific ja Centralin tiimit aika sekaisin. Mä tiedän idästä ihan täysin, ketkä pelaa Metros ja Atlantis, koska Toronto on siellä, mutta mulla menee tuolla lännessä vähän sekaisin. Eli Pacificissa on Vegas ainakin. Se ei ole kumpikaan Vegasin veskari. Ellei se on joku kolmoskassari, se nyt olisi tietenkin aika paha. Eiks Vancouver ole Pacificki? Oliks Calgarykin Pacificki? Vai onko se Central? Katsotaan tätä meistä meinaa. Mä en ole ihan varma. Olisiko Demko? Thatcher Demko, sehän on jenkki. Kato. Nyt osuu niinku numero 35, hei. Jenkki veska numero 35. Ketäs niitä nyt on? Desmith. Casey Desmith. Eikö niin se Dallas oli jo? Eikö Desmith on ykkönen? Miksi mä luulen, että Desmith oli 31? 35. Okei. Mitä sanoo chatti? Mulla vähän nyt blackouttaa kyllä. Blackwoodi. Mut se on Centrali se Blackwoodi, hei. 100% Dakordi. Niin se Atle. Hei, tämähän on tullut joskus. Mähän oon saanut tän ite joskus aikaisemmin. Hei, nyt oli vähän moti. Siis eihän siitä ole kuin pari liveä, kun mä sain tän ite. Ei jumalauta. Tekee siis hienoa YouTube-videoita. Tää oli kyllä vähän nolo, että mä oon niinku aikaisemmin saanut sen, mutta mä en saanut sitä nyt. No, ei mitään. Chatti. Toi kertoo muuten mun muistista aika paljon. Chatti onneksi osas hakea, että kukas tää on? Aika tommonen pöyheet hiukset. Mulla tuli Svesnikov mieleen. Kyllä silloin, no Svesnikovilla on hiukset enemmän mintisettä nyt. Mut oli venäläinen, hei. Mä tunnistin venäläiset hiukset. Venäläinen, joka pelaa lännessä. Olisiko vaikka Nishyskin? Valeri Nishyskin? Pelannut ennen Coloradossa. Entinen Coloradon pelaaja, joka on ollut venäläinen. Georgiev? Onko se tässä pelissä vielä? Tää on vähän vanha tää peli. Ei oo. Georgiev? Ei. Se oli ainoa venäläinen, joka tuli mieleen, joka on pelannut Coloradossa. Nishyskin. Onko se joku pakki? Ei. Kuka venäläinen on pelannut ennen Coloradossa? Onko tää Bobby? Ei se oo pelannut Coloradossa. Nyt valot päälle, hei chatti. Columbuksessa on pelannut Bobby. Siis ennen pelannut Coloradossa. Tää on joku nelosen grinderi esikuva Jarkko Ruutu. Demidov ei oo pelannut Coloradossa. Soita Parkkilalle. Tietäisiköhän Parkkila tätä? En mä nyt vitti häiritä sitä aika myöhä kello, mutta tää olisi kyllä hyvä soitto.
Ai! Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Tulipa hyvä paikka Donate. Let's go Kanes. Kumpi vie kannun? S-Juntti, iso kiitos 200 eurosta. Mä toivon, että Case voittaa. Mä veikkaisin, että Vegas voittaa, mutta mä toivon, että Case voittaa. Mutta mun rahat menis kyllä Vegasille. Ei oo Gorgiev. Mä sanoin sen Gorgievin jo. Hei, mä sanoin sen Gorgievin. Ei se ottais pelissä. Se oli eka, jonka mä sanoin. En mä muista ketään muita venäläisiä, jotka pelannut tuolla. Nyt chatti, joku tän pitäisi tietää. Anis. Varlamov, hei. Varlamov. Ei. Mutta oli hyvä haku. Mä tykkäsin Varlamovista. Maalivahti. Ei ollut veskari. Eli me ollaan oikealla tää veskari testattu. Ei oo. Burakovski. Joo. Hei, siinähän on perkele. Mutta ei oo Burakovski. Okei, no mut hei nyt on... Onks Burakovski itävaltalainen? Mäkin luulin, että Burakovski oli venäläinen. Oli aika. Shipatsovi. Sadorovi. Nikita Sadorov. Ei. Tää on vaikea. Tää on tosi vaikea nyt. Shipatsovi heitetään. Ei. Pelasko se Colorados mukaan? Ikinä. Ei kai. Eihän se oottas pelisenä. Ei se ole liigassa. Pelaa siellä KHL:ssä. Numero alle 13. Totta. Olisiko se joku pakki? Coloradon pakkeja pelaa vielä NHL:ssä ollut numerolla 13. Ei kun alle 13. Eikä se nyt välttämättä ole edes pakki, mutta mä nyt yritän vaan painaa mieleen. Ennen Coloradosta, toi on kyllä hämmentävä. Kulikov. Se on sentteri. Ei sekään varo. Ei kun niin, totta, pakkikin teistä. Se on sentteri, totta, sentteri. Nyt voi chatti olla, että me ei saada tätä. Nisyyskinistä me tiedetään, että se on Coloradon pelaaja. Tän näköinen kaveri. Siis venäläinen, joka pelannut ennen Coloradossa. Sentteri on hämmentävää. Trenin. Onko ball knowledge? Nope. Valitse aloittava kokoonpanosi. Ovechkin, McDavid, Jaager vai Burek, Retski, Selänne? Nyt on mielenkiintoinen. Ja Borkea, Chelios vai Lidström ja Makar? No Lidström ja Makar ihan 100%. Lidström oli ihan mun musta yksi all-time parhaista pakeista. Pari luistelevampi kuin Borgue ja Chelios. Ovechkin, McDavid, Jaager vai Burek, Retski, Selänne? Ovechkin, McDavid, Jaager on paljon monipuolisempi mun mielestä. Maali joko Hasek, Rask vai kenties Bröder? Raski. Tukka mun veskari. No niin, mitäs siellä chatti heittää? Donato. Kaprizov. Ei me saada Namesta. Okei, joo, ei jengi ei tiedä tätä. Nyt me mennään nyt ihan. Mä laitan vaikka täältä. No me luovutetaan tän sulta. Ellei tuu jotain. Kato, pelannut ennen kanssa Dallasissa. Pelannut Coloradossa ja Dallasissa. Ja venäläinen sentteri. Kuka venäläinen sentteri on pelannut Coloradossa ja Dallasissa? What the hell? Dadonov. Nyt mä katon chat, mä oon ihan chatin armoilla tässä. Jengi huutaa Dadonovia. No mutta Dadonovkin on laituri. Ei Dadonovia voi laskea sentteriksi. Namestnikov. Joku muuten laitto Namestnikovin chattiin, vai laittoko? Joo, joku laitto. Sori Slappy. Slappy olisi laittanut, olisiko Namestnikov. Mä taisin lukea sen vielä ja mä vaan menin sen yli. Sehän se oli. Alright, mutta tää oli vaikea. Vaikea sitten. Paljon sitä erätaukoa jäljellä, katsotaan. Eihän me kuin pari vedetty tossa. Joo, täällä vedetään jotain haastiksia. Hyvä. Hyvin kerkiä. Noniin, oisko tää nyt on ollut huonoa tekemistä iteltä kyllä. Iso parta. Onko Chris Tanev? Näytti vähän Tanevilta. Mut itä ja pakki. Ja alle 36-vuotias.
Näytti vähän Drew Dougtilta kanssa. Itä ja pakki, jolla on iso parta. Eikö se... Ei Caulfield. Mikä se on se... Hei, se Keynesin pakki. Alkaa C-llä. Silläkin on parta. Eikö se ollut se pelaaja? Se me otettiin kerran tästä. Erik Karlsson! Toihan on Erik Karlsson. Niin onkin. Hei, easy. Noniin, no sen mä sain. Loistavaa. Nyt siis, kun tuli tosta kuvasta vaan, että taka jee. Ti. Noi on parhaat noi pelaajat, missä on tommoset tunnistettavat piirteet. Toi näyttää vähän Bo Horvatilta. Bo Horvat. Nope. Chatfield. Joo, Chatfieldia mä mietin alun perin. Erik Karlsson, ihan mun yksi lemppareista. Okei, idän pelaaja Atlantista. Olisiko David Camp? Se oli kerran olympialaisissa joku pelaaja oli David Camp, kun oli. Ei kun niin, se pelaa Capsissa nykyään. Mä mietin ihan Torontoa. Okei, mutta Atlantiin pitää mennä. No olisiko sitten Dylan Cosens vaikka? Sehän pelaa tuolla Kanadallakin. Ottava sniperi. Ei oo Kanada tsekki. Numero 64 on lähellä. Okei. Eli 64 plussia on lähellä. Eli joku 65, 66. Se ei ole veskari. Tää on joku hyökkääjä varmaan. Ei kukaan pakkikaan mikään No itse asiassa on. 65, 66 voi olla. Itä ja Atlanti. Mitä chatti sanoo? Trade Tatsak. Ei, mutta numero on 66 plus. Jeff Skinner. 64 plus siis numero. Arsi. Tää on idän pelaa Atlantin divari. Eli Atlantis pelaa Toronto, Boston, Buffalo, Montreal, Florida. Nimeä nyt itselleni joukkueita. Toi numero on hämää. Mä yritän vaan saada jonkun mieleen, joka pelaa joka on niinku 6566 Atlantista. Ja yli 31-vuotias vielä. Te ette nyt kiinnitä huomioon tuohon numeroon. Crosbykin pelaa Metros. Ai nyt jatkuu. Ai sori. Peli jatkuu. Mitä äsken oltiin jo haastatteluissa? Noniin, jes, ei mitään, sori. Noniin, mä laitan taas ton päälle. Hyvä chatti, hyvä huuto. Mä voin kertoa teille, kuka toi oli. Tai mä suljin sen sivuun. Noniin, no nyt me ei ikinä tiedä tästä. No, chatti voi miettiä, kuka se olisi voinut olla, en mä tiedä. Rakkel, sekin pelaa Metros. Ei ainakaan haut, niin kukaan ei osunut noihin sen takia mäkin jäädyin, kun mä rupesin miettimään tuota kategoriaa. Atlantin pelaa yli 31-vuotias, ei ole kanukki. Ja numero on niinku 65, 66, 67. Evan Rodriguez olisi ollut 100%. Mikä on Rodriguezin numero? Onko se joku 6 se? Ei kai. Mä en muista, eikö Rodriguez ole 9? Niin, ja se on kannukkikin vielä. Ei olisi ollut. Marchandi. Se on 6'3". Se oli yli 6'4". Sillä on nykyään 6'6". Onko Rodriguez vaihtanut sen numero? Okei. Okay. No joo. Mutta jos se ei ollut kanukki, niin sitten. Mitä Suomen pitää parantaa, että voittaa Kanada? Avauspelaamista ja semmoiset turhat virheet pois. Siis pelillisesti, kun me ei tehty virheitä tossa erässä, niin oli mun mielestä ihan ok. Siis pelillisestihan toi oli 50-50 mun mielestä toi ensimmäinen erä. Jengi huutaa, että se olisi se Skinner. Okei. Okay. Noniin. Ja kiekko tippuu nyt. Kamo, toinen erä. Mennään pois. Tarvitaan seuraava maali. Se nyt on varmaan kaikille selvää, että Kanadan kolmatta ei niinku salli. 2 maalin takaa. Me ei kuitenkaan niin hyökkäävä joukkue ole, että 2 maalin takaa Kanadan tasoiset joukkueet vastaan olisi helppo nousta. Että. Muutenkaan ikinä. Milloin sä olet ollut 2 maalin tappiolla? Toisaalta Kanada nousi meitä vastaan 2 maalin takaa olympialaisissa. En haluaisi muistuttaa, mutta mulla on vaan aika vahvasti mielessä, että on tehtävissä. Eikö se vaan ole 17? Tätä mä kysyn, kun en mä muista. Mä muistelin, että Rodriguez oli 9, mutta saatan muistaa ihan väärin. Muistin, Rodriguez on jossain vaiheessa ollut 9, eli mä nyt ihan sekoilen.
Torontolle Stanley, Espoolle kappa ja Suomelle MM-kulta. Mä en oo vastannut tohon aikaisemmin. Toronto, Espoo, Suomi. Se oli mun vastaus. Siinä järjestyksessä. Suomen olympiakulta oli ykkönen. Ihan helposti. MM-kisoja, mitä me ollaan 4 voitettu jo. Hieno Helenius. Nyt on Lehtosella tilaa. Ja Mikke! Come on, Mikke! Let's go! Se on mun fantasy-tiimissä vielä. Hyvä Mikke! No ja todella tärkeä maali. Todella tärkeä maali tämän matsin kannalta. Jes, me ollaan back in business. Ja Kulta Mikke siis on kaikkien aikojen leijona toi äijä. Oikeesti suorittaa aina. Kuka on yllättynyt, että Mikael Granlund teki maalin tässä pelissä? Kulta Mikkihän se siellä. Ai että mikä kääntö Mikeltä. Oli nätti. Mikke pikku blokki siitä ja... Tekiks Barkov sen maali? Eikö se Barkov ollut? Näytti, että oli Barkovin maali. Kelle se merkatti? No, eikä sillä ole väliä. Mun fantasy varten on vähän väliä. Jännittää liikaa. Barkov teki. Niin se näytti Barkovilta, joo. Mä en tiedä, osuuko se vaan vielä siitä Barkovin osuman jälkeen vielä Mikkeenkin. Kun siinä oli niinku molempia mailat, mutta I don't know. Alright, mutta hei, viihdyttävää hokia. 2-2. Ei ole mikään puolustava. Joo, Barkoville se merkattiin, joo. Oli jotenkin jännä, kun Mikke rupesi tuulettaa ja Barkov meni niinku Mikkeen kohti. Eikä toi perus Barkovi. Barkov ei paljon tuulettele. Ui, mitä? Siis toi Graves on ihan yössä tänään. Taas mailapelissä virhe. Ja pulju. 3 ei oikein saanut tässä pelissä vielä peliä tänne Kanadan päätyyn. Väristo. Mitä se Manninen? Ai et, nyt oli vähän ikävä menetys viivan päällä. Onneksi on väsynyt kanukki. Ei voida yhdelle karvaille menettää sitä. No näköjään voidaan. Ei kun saatiin omilta nois. Vitsi. Oli vaarallisen näköinen haku Saiflet. Vähän meni. Oli Vilardi ei kun Tomasi menossa välistä. Is it time? Eikin Talbot vai Graves? Kumpaa pidät parempana ja kummasta tykkäät enemmän? Kummatkin aivan nolla fiilis veskareet itelle. Talbotista mä en ole ikinä välittänyt NHL:ssä. Se on aina ollut mun mielestä semmonen keskiverto alle NHL-maalivahti. Parhaimmillaan se oli silloin Edmontonissa ihan ok, mutta ei ole vakuuttanut kyllä ikinä. Laitetaan toi kello taas oikeeseen. Ja Gravesia mä en oo kattonut. Ei mulla ole niinku... Tää on ensimmäinen koko peli, mitä mä oon ikinä nähnyt Gravesilta. Ei oo mitään mielipidettä siitä. Columbus ei muutenkaan missään highlighteista tai missään on tullut katsottua. Ellei ne pelaa Torontoa vasta. Lempi NHL-pelaaja kaudella 26. Siis Matthews on mun lempipelaaja. Tai siitä puhutaan. Sebbe on 2. Eki Carson 3. Siinä mun lista menee. Sen jälkeen lista elää aika paljon. Että tällä hetkellä siellä on varmaan Crosbya ja... Quinn Hughes on nostanut mulla ihan sikana osakkeita. Quinn Hughes oli itse asiassa mun lempipelaaja katsoa tältä vuodelta. No niin, nyt tulee Kanadan paine. Hyvä Heinolaa.
Hienoa, just näin. Saadaan paine purettua. Ja me osataan mekin antaa painetta. Ihana 4. Hyvä pudotus Jokiharjulta. Maalille vaan. Kiekko on maalille. Testataan Gravesi. Siellä pomppii kiekot. Siellä meinataan kaatua, kun toimitetaan. Se nähtiin jo ekäserässä. Hieno paine. Come on, sytyn. Maalille vaan. Hyvä testi. Ja luukulle Vaakanainen. Jettä kun ei jäänyt Lundelille. Hieno paine. Vitsi meillä on ihan hullu paine. Muutenkin pendoalaisuudessa me ollaan mun mielestä pelattu keskialueet aina hyvin ja siellä oli lähellä. Nyt oli Gravesillä pelin paras torjunta sillä itselleen. Alright. PSG voitti pilkuilla. Näinkö kävi? Pikku lättyhän kuin Hämeenaholta. Siitä kun olisi Puistola laittanut illan toisen. PSG voitti, joo. RIP Arsenal. Eikö ne voittanut viime vuonnakin? Jos ei ollut viime vuonna, niin ei ainakaan montaa vuotta, kun PSG voitti. Edelleen, ette puhu futistietäjän kanssa. Ellei puhuta futiksessa 2010-15, silloin mä seurasin aika paljon. Mitä Crosby tekee? Ihan erikoinen. Mä katon Viaplayta matsi. No nyt on kello taas oikein. PSG voitti viime vuonna. Noniin, muistin oikein. Ja painettavaa 1. No ja Helenius! No niin, Gravesilta pari hyvä. Mut meillä on hyvä vaihe tässä pelissä, hei. Meillä on hyvä vaihe tässä pelissä. Ai että kun olisi vähän nopeammin sanonut Heleniusta haltuun. Hyvä ohjuri. Vähän jäi taakse. Ai että. Pienestä kiinni. Hyvin pääsi Gravesiin eteen kyllä. Ouraali vastaa Barkov. Siinä on kyllä aloittajat kunnossa. Ja Barkov ottaa 100-0. Mitä se Mikke kaatuu? Ja nyt paine alta pois vaan. Hieno Barkov. Oliko Määtti? Ja painetta. Itse mä tykkään meidän aktiivisesta karvauksesta. Ei aina sinne laitaan, mutta onneksi siellä on Sasha. Mä sanoin, että aika moni meidän pelaaja olisi menettänyt tossa, missä Barkkolle toi jalkojen välistä Heleniuksen. Mikke! Mikäs tää oli? Pikku rystylätty. Se ei oo pitkä. Ja mennä. Tässä on kyllä hyvä tempo nyt tässä toisessa erässä. Kudille vaan Hämeenaho. Just näin. Ja Gravesi pomputtaa. Pomputtanut koko päivä. Painetta sinne. Onko häkissä? Meillä on ote tästä pelistä tällä hetkellä. Ei oo mitään hätää ollut tässä toisessa erässä. Ei Kanada montaa paikkaa tarvii. Älä vihellä tosta. Hyvä. Ei nyt maltilla vaan omista pois. Hyvä Lundell. Pirkka Barkov.
Oli hyvä. Mieluummin pitkä kuin punalamppu. Se on klassinen. No niin, Thomas, jos et laittaisi niinku samaa viestiä 5 kertaa, et halua bännille. Mene nyt nukkuun, moro. Kuka menee nukkumaan tähän kohtaan? Herra Jumala. All right. Vanhi NHL, mitä olet pelannut. 07 oli mun eka NHL. 04 oli ensimmäinen, mitä mä pelasin. 03 oli 03 vastaus on kysymykseen. Se on vanhin, mitä mä oon pelannut. Aika nyt meikö nukkuu, nyt on kesäloma. Eiks jengillä muuten, hei, eiks koulut loppunut tänään? Kamo, hei, hyvää kesälomaa kaikille koululaisille. Mun olisi tää pitänyt sanoa aikoja sitten. Joo, muista koulus kesä oli kyllä parasta aikaa. Just loppu. Joo, kamo. Iso loma. Mitä jengi tekee kesälomalla? Se oli hauska. Se tuntuu tosi pitkältä vielä se pari kuukautta, mikä siinä oli, kun koulu alkoi. Sitten kun sä oot aikuinen, niin kesä tuntuu paljon nopeammalta. Ainakin mun mielestä. MPN 12. No en minä muista. Herra Jumala. Menen Montenegro. Kova. Itävalta. Joo. Kesätöitä, mitä muut? Kesätöitä on kova. Vähän rahaa tilille. Milloin J. Parkkilan kanssa rankkuskaba? Parkkilasta ei olisi yhtään mihinkään. Ois kyllä, se olisi hienoa ottaa. Mä tiedän, että se on pelannut SM-tasolla junnoissa joskus. Taimaahan kuukaudeksi, oho. No niin, ja peli jatko. Hyviä kesäsuunnitelmia chatille. Mulla oli usein kesälomat, mä olin junnu, niin yleensä nyt aina mentiin, joku reissu oli äidin kanssa ja serkkujen kanssa tai jotain, mutta aika lailla mä vaan pelasin pleikkaa. Oli kavereiden kanssa, sitähän se oli. Sai hymypoika patsaa. Onnittelut. Mä en saanut ikinä. Perkele. En ollut hymypoika. Mä olin liian introvertti koulussa. Kavereiden kanssa mä oon aina ollut tämmönen, mitä niinku liveessäkin, mutta ja edelleen, mut silleen niinku aina niinku uusille ihmisille, niin varsinkaan nuorena, niin en niinku todellakaan, että musta ei saanut kyllä mitään irti, jos sä et tuntenut mua. Tästä on omista lähtö. Ja Barkov. Tuo Barkov on kyllä ihan... Ai että, mikä on heittänyt näitä ihan lättöä tässä matsissa? Kuka tekisi meidän seuraava? Olisiko Pulju? Is it time? 3 on ollut vähän heikko tänään. Jotenkin tuntuu, että aina kun, tai yleensä kun ollaan oltu omissa, niin siellä on ollut toi 3 jäällä. Annunen. Hereillä. Ja oisko? Mä sanoin, että Pulju tekee. Tekeekö? Ei vitsi! Monninen, siellä olisi Pulju ollut takiksella. Mä olisin jopa jakanut tosta Stradulta niinku Puljulle. Mun mielestä Puljulla oli se oli helpompi syöttöä enemmän tilaa kuin Mannisella. Toi meni vähän tiukkaan tuolla Mannisella. Hitaasta omista lähteminen. Hei, maali odottama meille 1.6 ja Kanadalle 1.1.
Ollaan datalta parempi joukkue tässä pelissä. Mut kyllä mun mielestä tää toinen erä on ollut ihan meidän. Eihän Kanadalla oikeasti ollut melkein mitään. No, ja sit mennä. Nyt! Pulju ja räty. Puljulle. Anna mennä, Pulju! Hyvä haku. Ja Puistola taistelee. Puistola on ihan eri energiaa tänään kuin muissa matseissa. Taistele Puistolaa. Hienoa! Kato nyt sitä. Ollut silmätikku koko turnaukseen. Kanadaa vastaan dominoi. Olisiko viivan kautta? Just näin. Koko aika saadaan nyt peliä tänne Kanadan pääty. Ja pakit maalin takana. Pelirohkeus. Ja voitetaan. Hienoa. Ja Pulju. Nyt on ihanan näköinen mylly. Onko maalissa? Nyt on hirveä sekakenttä. Lundell, Maalainen, Pulju. Onko häkissä? Ei. Tai merellähän sinne oli eksynyt. Hei, loistava vaihto. Nyt on hyvä peli. Eki ja Iltalivet besti. Come on. Suutuuko näin mun todistuksen? Keskiarvo 9,9. Jees. Teillä on kovia keskiarvoja, terve. Mulla oli kaikki aineet niinku 7 aina. Tai tasan 7 ja lukuaineet meni sitten alle 7. Siis huomaa, että on itse koko aika paniikissa, kun katsoo peliä. Oot itse. Riippuu matsista. Mä en kyllä MM-kisapeleissä yleensä. Ehkä siis ne olympialaiset oli semmoset kyllä, että ne on niin harvoja ja niistä on niin hienoja muistoja. Ne on jotenkin niinku... Olympiapelit meni kyllä jotenkin... Niissä sydän vähän sykki, että... Saatko ikinä stipendiä? En muista, että olisin saanut. Ei niillä arvosanoilla tee mitään. Niin, no... Jatko-opiskelupaikkoja. Ota rönkköstä vastaan rankkuskapa. Toi pitäisi saada kyllä joskus järjestä. Se olisi sairasta. Munhan piti mennä rönkön kanssa. Meillä ei aikataulut mätsännyt. Meillä siis kun KK pelasi Saipaa vastaan Semeessä, niin jotain peliä... Mulla oli idea, että menisin katsoa rönkön kanssa jotain matseja, mutta... Ei sit onnistunut. Rönkkö oli kyllä ihan ines, mutta mä en silloin päässyt, milloin se olisi päässyt. Sitten se jäi. Teikään rönkkö. Joku video rönkön kaatuu jossain vaiheessa. Olisi kyllä hienoa, jos rönkkö saisi liigasoppari. Voisi olla mahdollista, kun 18 jengiä. Oli kuitenkin Mestiksen ihan top 3 pelaaja viime kaudella. Onko Oona pelottava? Ei. Tai no, osaa se olla kyllä. Yleisesti ei. Lopetitko sun ESL-pelaamiset? Joo, kyllä. Se vie liikaa aikaa. Ja jos mä haluaisin pelata, periaatteessa nyt voisi silleen läpsytellä, mutta kun mä tiedän, että musta ei ole siellä. Jos mä pelaisin, niin mä voisin pelaa kunnolla ja treenaa ja näin, ja siihen ei ole aikaa. Helenius! Meneekö? Eikö ollut maalissa? Ai että! Heleniuskin on fantasy, siinä olisi ollut 1+1. Eikä mennyt. Hei, Helenius sanoi, että on maali. Mitä? Noni, hei, oliko maali? Oliko häkissä? Hieno, Markov on ollut siis Suomen paras pelaaja tänään. Ai että on lähellä. Onko maalissa? On!
Come on! Siellä se on! Iso maali, terve! Heitetäänkö pikku? Nyt on Bertsi aika. Ai että. Ja johtomaali. Mihin Vitsi, tää on oikeesti. Tori on mahdollista. Siis me ollaan oltu parempia tässä pelissä. Tää on ihan meidän matsi. Come on. Joo, siis ihan selkeä maali oli. Aina kun mä lämmään. Hui. Mut joo, kysyt tosta ECLstä, niin jos joskus noin kultastuuraukset nousee, niin kyllä mä tykkäsin kyllä pelaa niitä ihan sikan, että kiinnostais. Mut nykyään vaan illat menee sitten siihen lätkään, oikeaan lätkään aika paljon. Ne ECLthän menee sen päälle. Liekeis huomen, liekeis tänään. Nyt mä oon muuten minuutin edellä tossa ajassa. Okei, nyt pitää venää sitten minuutti. No ei mitään. Meni ihan sekaisin tosta Heleniuksesta. Samanlaista puolustamista kuin Torontolla. Oliko Morgan Riley siellä? En muuten kattonut. Mutta siis Barkov on meidän paras pelaaja tänään. Siis Barkov on ihan törkeen näkyvä. Hieno Annunen. Ei Crosbysta mihinkään. Siis toi Barkovin niinku, mä tiedän, että sillä on 1+1, mutta ei edes ne pisteet. Ihan se riistojen määrä. Se määrä, kuinka monta kertaa Barkov on sanonut meidät omista pois. Ei mene. Vannunen, taistele. Ja pakit kliinaa nää. Onko sulla suunnitelmia? Mä oon menossa Espanjaan kesäkuussa. Ei mulla sit oikein muuta, että kontsa. No niin, tärkeä puolustuspalautus. Räty oli kyllä, mä tykkään Rädystä näissä aloituksissa. Musta tuntuu, että se taas ottaa hyvällä prossalla. O'Reillykin ihan NHL parhaita aloittajia, Räty vie. Mä uskaltaisin väittää, että meillä on varmaan tämän turnauksen paras aloitusprosentti. Meillä oli ainakin loppuvaiheessa joku 65, siis joku ihan järjetön. Mä niittipulia, hyvä paine. Hyvä haku Määtältä. Pakki karvaamassa laidas asti. Ja häkis. Vitsi me pelataan hyvin! Come on! Siis Pendon kultajuna. Siis jumalauta. Siis me ollaan ihan helvetisti parempia tällä hetkellä. Siis me ollaan ihan helvetisti parempia tällä hetkellä. Joo, siis Graves on pelannut ihan jätepelin, mutta ei nyt keskitytä siihen. Huhhuh. Onko Suomen vuosi? Siis ihan uskomatonta. Hyvä veto Jokiharjulta ja kiekko on maalissa. Ja Räty Pulju taistelee sieltä. Ja aivan tyhjä häkki. Laitetaan lisää Bertsiä. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Huhhuh. Mun pitää oikeesti ruveta suunnittelemaan mun torilive. Tähän asti se on ollut semmonen läppä vähän niinku. Mutta ei me ollaan pelattu hyvin tää koko turnaus. Mut siis tää toinen erä on ollut mulle shokki, kuinka niinku pelin päällä me ollaan oltu. Siis Kanadalle ei ollut yhtään mitään tässä erässä. Ja 4-2 johto. Voitetaan kaksinko. Niin toi lähti tosta Määtän pidosta. Määtältä oli kyllä ihan käsittämätön pito. Tuli sinne hyökkäyskulmaa pinchaamaan Kanadan avauksen. Kyllä jos mä moitin sitä Suomen avausta siinä alussa, niin täytyy sanoa, että Kanadalla on siis ollut vielä enemmän ongelmia meidän karvauksen kanssa. Me saadaan niinku aivan jatkuvasti riistoja tuolla. Vitsi. Mut nyt ei saada passivoitua oikeesti. Mä en usko, että nyt passivoidutaan, mutta ei missään nimessä saada passivoitua. Just näin, siis just mitä Jokinen sanoi äsken, siis ei missään nimessä saada ruveta peruuttelemaan.
Sekin on meillä tapana isoja maita vastaan ruveta peruuttaa johossa. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Toi on ihan Nyt on huikea ale. vahvaa tekemistä Suomelta. Jep, Hentsäboy, iso kiitos 250 sentistä. Jep, nyt on tosi vahva. Mitä te tykkäätte uudesta alertista? Joka ikinen äijä nyt. On Sveitsi-peli räjähdyksestä olympialaisista. Hyökkäys on paras puolustus. Just näin, aktiivista peliä. Kun Kanadakin ottaa enemmän riskejä, niin meillekin aukeaa paikkoja. Me laitetaan lisää niitä. Lisää sitä kiekkoa se pönttö. Tonight. Best memories. Crosby rupee varaa josta kotimatkaa. Come on. Kotikatsomassa innostutaan. Tonight. Best memories. DJ soittaa bängereitä. Ja jatkuu. Me tehdään vielä 5-2 tähän erään. Ja no ja nyt omista pois vaan. Nyt ei varmaan Kanada pudota sit kertaakaan enää sieltä räppiin. Vitsi kun Annun ei saanut tota. Hieno mäen alaseltaa. Tämä meidän nelonenkin on näin hyvätä kiekon kanssa. Se on ollut koko kisa. Ja painettavaa just, ei peruutella. Hieno Björninen. Ja pitkä. Joutuu vetää. Joutuu roiskimaan. Ei yhtään mihinkään. Torilive tulossa. Joo, ei Kanada ei oo. Rönkkönen oli pistepörssin toinen mestiksen runkosarjassa. Kyllä mä oon nähnyt se, kun sä pari kertaa oot laittanut sen vielä. Olen tietoinen asiasta kyllä. Kyllä mä Rönkkösen uraa seuraa. Torilive. Mutta se Sveitsi. Ei tätäkään nyt olla vielä voitettu. Mutta tällä pelillä me voitetaan tää. Jos me ei paskata housuun, niin tää on meidän peli. Nyt ei oikeasti peruutella. Samaa vaan. Vedot on 10-3 tähän erään. Ja Crosby hakee itse, mutta ei yhtään mihinkään. Huhhuh. Ja painettavaa. Celebrinikin on ollut aivan yössä tänään. Siis me ollaan pelattu ihan käsittämättömän hyvin tai Kanada ykköstä vastaan. Ne pelas ekas erässä ne saivat myllyä meidän päähän, mutta ei mitään tähän erään. Celebrini, Crosby, ei mihinkään. Ja pulju! Ja sitten pulju! Hieno haasto. Ei vitsi, äijät on liekeis. Tätä on upea nähdä. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Hieno nähdä Suomen dominanssi. Niin on, siis mitä täällä tapahtuu, boys? Milloin me ollaan pyöritetty Kanadaa tällä? Noniin, valtti. Ja Crosby laittaa linjuri. Ja toiseen suuntaan! Polju! Ei vitsi, kun ei tullut lapaa. Näettekö te mikä formi täällä on? Jerttoni, iso kiitos 250 sentistä. Ja toiseen suuntaan. Maalille vaan. Ja Graves ei tiedä missä kiekkoa. Ja paine jatkuu. Mitä täällä tapahtuu? Täällä on kuin yksi joukkue kentällä tällä hetkellä. Lisää vaan. Okei, nyt oli Mannisat vähän pikku lätty siinä viivan päällä. Pelataan nyt kuitenkin fiksusti, mutta mä tykkään tästä pelirohkeudesta. Ei jumalauta. Pendo kultajuna. It's real. Ei pääse. Ja nyt siis me ollaan koko erän päästy omistakin pois. Barkov ei menetä näissä. Just näin. Mitä täällä tapahtuu, boys?
painetta. Ei päästetä. Ei Holloway 1-3 suomalaista vastaan. Tää oli ihan käsittämätön erä. Mitä tässä erässä tapahtuu? Mitkä on mun 3 innokki NHL-pelaajaa? Mitch Marner tuli ekana mieleen. Mulla tuli Marchand jostain syystä toisena mieleen. Siis Marchandi ei siinä Marnerissakaan ole, mutta se nyt tuli mieleen, niin sanotaan se vaan suorilta. Ja Marchand on ärsyttävä muiden jengeissä, mutta omassa jengissä se on ihan kiva. Ja Sam Bennettistä mä en ole ikinä tykännyt kanssa. Sieltä tuli 2 Floridan pelaajaa. Ihan niin kuin olisi joku muukin, joka nyt ei tule mieleen. Finaali Sveitsin kanssa. Ei chatti, nyt maltti. Pitkään on peliä jäljellä vielä. Mutta se, miten me pelataan tällä hetkellä, niin on ihan uskomatonta. Mutta kyllä jotenkin, kyllä Kanadalla on pakko olla annettavaa tähän vielä. Siis oikeesti. Olisiko festari live? Ei. Silloin festareilla nautitaan itse. Eikä vaan varmaan menossa festareille nyt kesä. Tulee sulla hyvät fantasy-pisteet. No on kyllä tulos, joo. Onks Jokiharju saanut pisteitä, hei? Se veti sen yhden toimarin, siihen viimeiseen maaliin, mä en tiedä. Katsotaas. Mut joo, Helenius tekee ja... Jos Helenius ottaa voittomaalin, niin sittenhän se on ihan jäätävä. Mähän nousen top 100 ihan heittämällä. Miten Rätyn maalia laittu syöttäjiä? Eikö Pulju taistellut maalia ja se Jokiharju toimitti ja... Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Se kyllä herättää kivasti toi Jackie juhli on ennenkin nähty Suomen 3. No erä. just näin, Jerttoni. Just näin. Kiitos 250 sentistä. Olympialaisessakin Kanada teki 2 maalia meitä vastaan 3. erää ja halus muistuttaa. Tietenkin nyt on vähän eri joukkue kyllä. Nyt on eri joukkue. Ja tää on ihan eri pelin kuva nyt. Olympialaisissa me oltiin helisemässä. Nyt me hallitaan. Nyt me dominoidaan. Nyt me tehdään ihan mitä me halutaan. Maali edusta. Ui. Tolpas. Ei kyllä saisi. Tosta ei saa veto mennä Annuselle. Siitä ei saisi ikinä mennä. Ja boksi. Ikävää paikkaa nyt, jos Kanada pääsee vielä maalin päähän tässä. Tuo Annunenkin on ollut vähän epävarma tämän matsi. Mutta katsotaan. Siis meidän eka YV, tai eka AV, sekin oli eka erän lopussa. Siis Kanadalle, niin meillä ei ollut mitään hätää, mutta Kanada ei siinä saanut kertaa kautta myllyä pyöriä. Miten tuo sun tolppaa toi veto? Ups. Lempipelais Matthews ei lasketa. Sebbe Aho. Ja kestetään. Koko loppuerä ollaan aavella. No niin, nyt Kanada saa heti myllyn pyörimään. Tässä niillä on kyllä aika hyviä äijiä laittaa tänne, että on vähän Celebrini, on vähän Crosby, on vähän Scheifele. Mutta tää on meidän etu, että nyt Bouchardi on sivussa. Ei ole niin vaarallinen toi piikki tossa. Ei mihinkään. Nyt jos saatais pois. Ai että. Onneksi ei saanut Crosbylle. No. Mitä Crosby? Hetkinen. Tärisee, jännittää. Goattiin jännittää. Ja siis mitä siis Kanada on ollut peli aivan sekaisin. Näyttääkö te mikä YV-avaus?
No niin, tiivis. Ei oo enää Kanada kakkosyyvä. On täälläkin äijä. Itse meillä on hyvän näköistä AV. Ei mihinkään. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Crosby ollut hienon näkymätön. Niin jo, Crosby on ollut ihan supernäkymätön. Mut nyt... Onneksi on sun kiekkoon tuolla takiksella. 3 sekkaa jälleen erä. Hei, nyt pitää... Mä annan ihan seisomat aplodit tällä erällä. Siis tää oli yksi parhaista eristä suomalaista jääkiekkoa, mitä mä muistan niinku ikinä nähneen. Siis ihan niinku tosissaan. Siis tää oli aivan uskomaton erä. Ihan niinku 10/10. Jerttoni, iso kiitos 2,50 €. Siis ihan uskomaton. Siis me pidettiin Kanadaa niinku ihan meidän... Siis me alistettiin. Palopuheet. Nyt ei tarvita palopuheet. Tosta tulee hyvä palopuhe aina, kun joku laittaa donat. Toi oli kyllä ihan vuosisadan erä. Mikä toi erä oli? Siis mikä toi erä oli? Siis toi oli ihan käsittämätön erä. Mä oon niinku ihan shokissa tosta erästä. Siis mä en muista parempaa erää suomalaisesta jääkiekosta kuin toi äsken. Ihan käsittämätön. Huhhuh. Palaan taas loveen, kun alkaa uusi erä. Ihan sairaan uskomaton erä. Jatketaan tätä, niin polkoon finaalissa. Just näin. Oh my god. 10 plus. MP PSG voitti. No ei, Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Ei oli väliä. Krisu, iso kiitos 1 €. Come on. Mikä olisi semmonen kenttä, ketä vastaan, että haluaisi ikinä pelata all time? Ketä vastaan haluaisi ikinä pelata? No en mä nyt koko kentällistä jaksa miettiä, mutta Crosby olisi siinä. Noniin. Oura ja Jevgeni Malkin. Malkin muuten, vitsi musta tuntui junnuna. Malkin aina Venäjällä. Se teki Suomeen vastaan joka ikinen kerta maali. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Jokaikinen äijä nyperkule. Just näin, Jerttoni, kiitos 250 sentistä jälleen kerran. Äijä laittaa isoa. Joo, oli kyllä siis aivan uskomaton erä. Se toi oli ihan käsittämätön erä. Mä oon ihan shokis vieläkin. Mut joo, hei, pelataan Hertteliin NHL-peli, pelaaja-arvauspeliä. Ja mietitään Suomen dominanssia samalle. Pelaaja-siluetti on tässä, jos ette ennen nähnyt. Se pitää arvata siluetin perusteella. Tää voisi olla vaikka Tim Stutzle. Ehkä naama näytti vähän. Kato, aika hyvin. Niin ei siis ollut, mutta sitten tää kertoo sulle aina, että mitkä osuu. Ja sillä on 8 arvossarja pelaaja. Eli Stutzle on idästä, Atlanti, nyt sentteri 24 vuotta. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Jokaikinen äijä nyt hertele. Just näin. Lusaner, iso kiitos 2 €. No niin, mitä? Jenki laittaa. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Donaan, koska haluun kuulla ton alertin Just aurinkolasit näin. Herra silmillä Hiisi, hymiö, iso kiitos aurinkolasit 2 silmillä €. hymiö, aurinkolasit silmillä hymiö. Unbelievable. Hyvältä näyttää. Jep, mut hei, me ollaan idässä Atlantissa. Oi vitsi, toi on hullu alertti. Oli aika, että me vaihdetaan alertti. Oli liian kauan, rahatulo ei voi estää, nyt saatiin joku muu. Saatiin oma alertti, tossa on fiilistä. Mut joo, hei kuka tää on? Nyt mä en oo miettinyt yhtään. Siis sentteri Atlantista. Atlantin divisioonaa seuraa siis ihan ylivoimasti eniten, niin tän vois käytännössä. Olisiko Mintteeni? Lähti Bostoniin Torontosta Atlantin sisällä. Niin no se on vähän nuorempi jo, 21. Mutta kanadalainen sentteri. Nyt oikeesti äijä. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Iso kiitos Krisu 1 €. Oh my god. Unbelievable. Suzuki. On muuten, tää on muuten Nick Suzuki. Mä voisin lyödä melkein vetoa, että tää on Nick Suzuki. Siis on todella Suzukin näköinen muuten, kun sanoin. Ei ollut Suzuki. Ja Suzuki on kyllä... Miten Suzuki onkin jo? Miten sekin on jo 26? Tuntuu, että sekin tuli liigaa ihan niinku pari vuotta sitten. Mut hei, numero on yli 18 ja alle 93. Sentteri, mut ei oo joukkuetkaan saatu. Oisko vaikka Norris, joku heitti sen siinä viime arvauksessa, Norris, mutta Norris on USA. Ja me ollaan Atlantista 3 joukkuet laitettu. Eli ei Torontossa ole 24-vuotiaasta
kanadalaista sentteriä. Ei, mutta mä voin testaa, koska jos mä saan Toronton, niin sitten se todennäköisesti... Tää on Toronton pelaaja. Oh my god. Toronto 24. Onko se... Mikä se on se... Nyt oikeesti äijät. Mikä se Pirkka Chiru on? Mikä se... Joku tietää, ketä mä haen. Perkele! Miten se Ei kirjoitetaan? kumpikaan jengi sytytä Stanley Cupin finaalissa. Miten se kirjoitetaan, chatti? Te tiedä. Se guu. Siis se sanotaan niinku Chiru. Tää on varmaan se. Siis ihan nobody, te ette tiedä. Mä seuraan kuitenkin. The Growlks, just toi. Se ei se oo tässä pelissä, se on niin no name. Mä olisin ajatellut, että se olisi se. Nick Robertson, lasketaanko se sentteriksi? Onko se edes kanukki? Nicholas Robertson? Nick Robertson? Ei, mutta sekin on 24. Afrikan tähti, iso kiitos 2 eurosta 50 sentistä. Kamo. Ja mitä muuta tuli? Krisuma kiitin jo. Ja Nyt oikeesti hei, äijät. meillä on... Joka ikinen äijä nyt! Tulee koko aika. Perkele! Näytät Gargamelilta Geela. iloinen Joo. hymiö, iloinen hymiö, iloinen hymiö, iloinen hymiö, iloinen hymiö, iloinen hymiö, iloinen hymiö. Mikä iloinen. Herra hiis, iso kiitos 2 eurosta. Noniin, sainko mä tän? Bo Croaks. Eikö ollu? Ja sekin on, se on ranskalainen. Vitsi. Mulla on yksi yritys. Siis ei tää Koven oo ihan liian nuori tai vanha. Koven ihan joku parikymppinen. Tää on varsin liian vanha, ei tää mikään osta. Matthews oo. Lorentsi. Niin Lorentsi me haettiin jo. Ketä muuta tähän voisi edes laskea? Joshua, laituri. Mä luulin, että se olisi ollut toi Growlksi. Devari, perkele! Niin, totta. Nyt katon kyllä chatista. Tää olisi pitänyt kyllä... Ei kun Quillani. No se olisi ollut se toinen Q sit sieltä. Niin, no Devarihan edes pelaa vittu Torontossa enää. Innoissaan laitoin kyllä tuota Devarin tonne. Quillani, joo. Okei. No joo, toi nyt vähän harmittaa, että Torontoa ei saatu. Mä olin ihan innoissa, että Bo Croaks. Nyt on kyllä niin ball knowledge, että mutta ei tullut. Mutta joo, toi oli kyllä vaikeammasta päästä, vaikka Toronton äijä olikin. Ei voi kustaa omaa joukkoa. No joo, no toi nyt ei ollut yhtä paljon kuin se Myers. Se Myers oli, siis toi Philip Myers tuli tossa yksi päivä. Se oli siis ihan käsittämätön. Mulla siis meni moti 80 minuutiksi, kun mä en saanut sitä. Quillan on jenkki ainakin live-tuloksessa. Noniin, eli meitä kusetetaan tällä hetkellä. Meitä kusetetaan. Okei, seuraava. Joku sanoi Slavkovski. Mä kyllä vähän näen. Laitetaan nyt chatti huutaa Slavkovski, niin laitetaan Slavkovski. Mutta ei ollut nimittäin Slavkovski, nimittäin ei mennyt yksikään. Yksikään oikein. Mutta siis tässä, niin joku sanoo, että Quillan on jenkki, niin siis tässä menee jotenkin randomisti. Siis William Nylander lasketaan kanadalaiseksi tässä pelissä. Siis miettikää, siis ihan käsittämätöntä. Mutta joo, lännen pelaaja. Joku laittoi Misan. Yli 22-vuotias, ei ole kyllä Michael Misa. Mennään länteen. Onko vähän Petterssonin hiukset? Ei ehkä Siili Petterssonin hiukset, mutta ennen Siili. Mutta lännes pelaa alle 27-vuotias, eikä ole ruotsalainen, mutta lähellä. Mennäänkö maalivahteen? Ei tää kyllä veskari voi olla. Joo, ei tää, mä en muista, että kellään veskari olisi niin kuin noin. Yli numero 40. Tää on todennäköisesti, haluaisin sanoa, että puolustaja. Mä haluan hakea pakkia seuraavaksi. Eli heitetään vaikka pakki tuosta, otetaanko vaan joku Kalle Makari vaan? Se osuu ainakin tohon, no niin, kato, se osuu aika moneen kategoriaan. Mutta ei ole kanukkikaan. Eli vesti, centrali, pakki, yli numero 40. Yli numero 40, alle 27. Eikä, olisiko jenkki sit seuraava? Voiko olla suomalainen jopa? Voiko olla suomalainen? Ei kai. Jotenkin. Jengi laittaa Rossiin chattiin siihen nähdä, että se pitää varmaan arvaa. Marco Rossi. Vancouver meni siellä Quinn Hughes tradeissa. Ei ole Marco Rossi. Ja hei, tää on siis pakki. Mitä mäkin sekoilin? Miksi mä laitoin? Tää siis pakki. Juuse Saros. Siis tää on pakki boys. Pakki, katsokaa. Puolustaja. Puolustajia tarvitaan centralista. Eli meillä
Oisko Heiskanen meillä laittu Suomeen, se osuu noihin kategorioihin. Ei ole suomalainenkaan. Ja itse asiassa niin numero oli yli 40. Ja sitten Centrali. Vitsi mua ärsyttää, kun jos tää on idän pelaaja, mä tiedän aina noi divarit. Mut kun mulla menee oikeasti noi Centrali ja Pacificin jengit sekaisin. Eiks Winnipeg oo Centrali? Olisiko vaikka Winnipegin pakki joku? Demelo, sehän pelaa tuolla. Mut se on kyllä kanadalainen. Pionkki, onks Pionkki kanadalainen vai jenkki? Se oli USA. Joo, tää on USA-lainen. Alright. Eli USA ei ollut Winnipegkikaan. Kings on Pacifikki, sen mä tiedän. Ja Seattle on Pacifikki. Onks Calgary Centrali vai Pacifikki? Eiks Calgarykin ole Pacifikki? Eli tää ei oo sekään. Boldi. Bröberi. Joo, toi on toi. St. Louis on Centrali kyllä. Okei, se on St. Louisin pakki. Alright, eli 25-26-vuotias St. Louisin jenkkipakki. Mulla tulee vaan folkki mieleen. Mutta se on vanhempi sitten. Jenkki. St. Louisia tulee kyllä aika vähän katsottua. Ledi. Pelaako se St. Louisissa? En mä muista. Mitä chatti sanoo? St. Louisin pakki. Kessel. Okei. Okay. Onko ball knowledge? Joo, sehän se oli. Matthew Kessel. No idea. En olisi saanut itse. Onko peli vielä loppunut? Meillä on vielä yksi erä jäljellä. Tää on default-naama. Default-naamat aina skipataan, jos mahdollista. Välillä se ei aina skippaa. Okei, nyt on aika spesifit hiukset kanssa. Nyt menee tosi spesifisti tuot. Kellon pelaaja. Hei, Kevin Fiala. Mä oon sitä vastaan pelannut NRikin joskus. Eikö sillä mene just tollain vähän? Numero on lähellä 22. Eli 23, 24, 25 on numero. Ja ei oo lännen pelaaja. Mä heitän idästä vaikka. Tuli mieleen tää ruotsalainen, tää Elmer Söderblom. Yksi mun lempipelaajista kattoo. Numero 25, ihan jäätävä mörkö. Sitten tulee hyvä pelaaja vielä. Ikä on lähellä, eli 25. Ikä on varmaan 25, 26. Ei ole ruotsalainen. Numero on 23 tai 24. Eli chatti nyt idästä numeroit 23 ja 24. Siis. Ei tule yhtäkään mieleen. Idästä numero 2324. Pitäisi olla semmoinen helppo. Huono numero muisti kyllä meikällä. Siis mulla ei tule niinku yhtäkään idän 2324 mieleen. Matthew Knice olisi. Siinä muuten voisi olla. Se muuten Atlantin divisioon. Se on 23. Matthew Knice. Noniin, eli 2-3 osuu, USA osuu, Atlanti osuu. Eli USA, meillä ei ole pelipaikkaakaan saatu. USA ja numero 2-3. Nyt on tosi spesifi, hei, Atlantin divari. Missä on numero 2-3? Taisi varmaan semmonen, kun tän kuulee, niin Samuelson, alright. En olisi kyllä saanut. Ei olisi löytänyt. Oliko pakkipari jopa Biaprossa tuossa vuoden alussa, mutta ei tommosia ei muista. Mutta vaikka niinku, että Matias Samuelssonin pelinumero on 23, niin semmoista vaan knowledgea ei löydy. Tää on aika vaikuttaako aika niin kuin pienikokoiselta kaverilta, jolla on parta? En mä tiedä. Kudas tuli mieleen ehkä. I don't know. Okei, mutta ollaan lännessä ja pakissa. Ja numero on alle 6. Länsipakki. Onko Daugti? Drew Daugti? Divari on kyllä väärin. Ei. Mä yritän vaan miettiä niinku pakkeja, jolla on parta. Alle numero 7. Vesti. Tääkin on sentraali muuten. Jotenkin täällä on niin spesifi luukki, että monet chatista saattaa tietää, että Annunen, tää on pakki. No ei hiukset eikä parta. Siis tällä on parta, ihan varmasti on parta tällä tyypillä. Mut joo, Kudas Daugti, alle 7 pakki, länsi. Kanada, Tsekki haettu, ei oo kumpikaan niistä.
No, Kulakki tuli mieleen, Brett Kulak. Okei. Niin, no joo, sen numero on 27. Vitsi, kun jos sä et oo stara, niin se pelaajanumero on vaikee. 65, Centrali 65. Ei tää mikään Heiskanen voi olla. Ei tää nyt Miro Heiskanen on. Mut me nähdään se Dallasia sama, jos me testataan se. Se ainakin osuu noihin. Oli Dallas. Okei. Dallasin pakit. Harli. Onko tää Toronton pakki, joka oli Torontossa, se tuli mieleen. Tää Libuiskin. Mikä sen nimi on? Mitä se kirjoitetaan? Miten Lebuiskin kirjoitetaan? Hei. Mitä se kirjoitetaan? Miten se ei kirjoiteta? Chatti tietää, kuka se on. Bichel 100%. Onko Bichel? Lybyyskin. Ei se oo tässä pelissä. Mitä helvettiä? Eiku siellä se on. Ilja Lybyyskin. Okei, se mulla tuli mieleen. Bichel 100% kuulemma. Ei oo Lindell, koska ei oo suomalainen. Liam Bichel. Noniin, siellä oli tieto. No ei sillä itse asiassa ollutkaan partaa. Sillä oli vaan tosi iso leuka. Tai sit tää niinku oli kuvattu jotenkin oudosti tää. Tää ei ollut ainakaan niin iso parta, että se olisi pitänyt tosta pelaajakuvasta niinku erottua. Okei, onko peli jatkumassa? Katsotaan nyt, ei yhtä kiireellä mennä tuohon 3. erään. Nyt on muuten iso erä tulossa. Ei ole vielä alkamassa, katsotaan jos tulee toi erätaukomittari tuolta. Ei jatku vielä. Katsotaan kerkeeks yhden vielä. Ei, minuutin päästä alkaa. Ei kerkee. Enää ei keretä vetämään. Katsotaan. Kuntoon toi tosta noin. Laitetaan chattikin näkyviin nyt minuutiksi tästä näin. Vähän heikkoa suorittamista itellä kyllä. Itellä kyllä tässä herttelis tänään. Tänään on ollut yksi huonompia herttelpäiviä kyllä. Se oli käsittämätöntä, että sen Dagordin mä sain pari striimiä sitten, mutta nyt mä en mukaan niinku ite hiffannut sitä. Miten se voi olla mahdollista? Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Joka ikinen äijä! Perkele! Jokaikinen äijä nypeä RKL. Just näin. Chatissakin joka ikinen äijä nyt. Iso kiitos 250 sentistä. Siis kun mä hain tota alerttia, niin katsoin pitkästä aikaa uudestaan sen palopuheen Sveitsi-peli ennen 3. erää olympialaisissa. Oli ihan käsittämätön. Tuli mieli ite mennä jollekin lenkille tai jotain sen jälkeen. Se oli kyllä yksi niinku kontentura kohokohti. Semmoisen ei pystyisi uudestaan vaikka niinku yrittäisikin. Alright, 3. erä alkaa. Come on boys, jos siis ei voi edes pyytää samanlaista erää kuin toinen erä oli. Sori, nyt mä unohdin laittaa ton kellon käyntiin. Lähti siis jo. Mulla on 19.51, 50, 49, 48. Laitan se seuraavalla erätauolla oikeeseen. Se oli ihan käsittämätön toi äskeinen erä. Samaa vaan nyt. Ja Mikke heittää heti. Mut nyt tulee Kanada. Kanada tulee kovaa päälle. Se nyt on ihan selkeä. Ui. Jeso, ja Mikke blokkaa vetoja. Mikke on ihana. Ei messi, sieltä ei saa mennä. Ei saa ikinä mennä tuolta. Maria. Ai sori, chatti pois. Joo, totta, sori. Kato, heti laitoin hetkeksi siihen, niin unohdin. Oli iso blokki Mikeltä. Mikellä iso leijona. Siis Mikke on kaikkien aikojen leijona. Eikö niin, chatti? Onko joku leijona isompi kuin Mikke Granlund? Ei niinku... Siis se on Mikke 1 ja Teemu 2. Siis ihan oikeesti. Niinku leijona paidassa. Ja mikä se on vielä se, että se tulee joka ikinen kerta kisoihin. Niin sitä on pakko arvostaa. Koko uransa ajan. Se on harvinaista. Että... Niinku oikeesti. No niin, mä oletan, että tässä erässä ollaan nyt vähän enemmän täällä omassa päässä. Pitää pystyä yrittää pelaa sen kiekon kanssa silti. Eikä passiivisoidu. Sivuverkko, huhhuh. Eikä passiivisoiduta liikaa.
Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Joka ikinen äijä nyt tilaa Ekin Kanadan. Kamo, herra, iso kiitos 2 eurosta. Just näin. Jos te ette ole tilannut jo, niin mitä te teet? Oh my god. Sairasta. Hei, kiitos paljon Donatesta tänään. Tullut jäätävä määrä. Iso kiitos. Toi sopii ihan loistavasti toi alertti näihin kisastudioihin. Varsinkin jotenkin tämmöiseen tilanteeseen. On tilannut jo kauan sitten. Se on oikein, se on oikein. Se on jännä, tiedätkö, kun katsoo kanavan tilastoja, niin siellä on joku, siis about puolet, niin kuin, jotka katsoo kanavaa, niin ei niin kuin, ole tilannut kanavaa. Että. Jos tykkäätte mun kontentista, jos ette tykkää, niin ei silloin tarvitse, mutta jos tykkäätte mun kontentista, niin tilatkaa ihmeessä. Se on ilmainen tapa tukea meikäläistä. Nukkuuko Oona? Eiköhän Oona nuku. Tai no en mä tiedä, onko se innostunut tähän matsiin. Se välillä innostuu. Noniin, tiivis paketti. Kanadalla oikeasti, se toisessa sarjassa 0 maalipaikkaa tosta maalia. Ja samalla kun pystytään puolustamaan toi keskus. Ja 2-1. Nyt olisi pelipaketissa muuten. Onko 4. Vähän löysä ratkaisu ehkä Mäenalaselta. Vitsi. Mutta me saadaan noita. Kanada tulee ylihyökkää. Ihan siis 110%, niin me tullaan kyllä saamaan noita. Huhhuh. Ei hätä. Crosby löydä lapa. Parhaita videoita Eikille. Iso kiitos. Huomenna Oona katsomaan live-finaalia, jos ollaan siellä. Tuliskohan se? Siinä olisi kyllä kontenttia. Mä voin yrittää. Muksu on kyllä nukkumassa jo silloin, niin se voi onnistua jopa. Mä en lupaa mitään, mutta mä kysyn tota. Olisi se hienoa, että finaali olisi. Oonakin katsomassa. Onko Oona hyvä laulaa? Oona oikeasti tosi hyvä laulaa. Se ei vaan uskalla laulaa. Oona esiintyi meidän lapsen ristiäisissä. Itse asiassa. Mä oon sanonut sille, että Heikki Paasoni tulee joku päivä meidän ovelle, että mä salaa vedän sen siihen Voice of Finlandiin. Kun oli riski vaakanaiset, onneksi ei jäänyt. Olipa hieno haltuotto Thomasilta. Ei mihinkään. Ja Sakari on siellä. 2 suunnan Sakari. Jotenkin tosi jännä katsoa, että millainen erä tästä tulee. Tuo oli jotenkin niin hämmentävä toi äskeinen erä. Miksi et katso telkkarilla? Koska mä katon koneelta. Miksi pelottaa näin paljon? Nyt ei ole kyllä se on aina siis M-välierä 2 maalin johto Kanadaa vastaan. Onhan tää vähän jännittävä tilanne. Mulla on jotenkin täys luotto tällä hetkellä. Eikö finaali ollut 2-1 huomenna? Jos siellä ollaan. Mutta eikö se ollut 2-1 huomenna? Hienoa. Ai että, miten on näin paljon tilaa? Jäätävä iso seivi Annuselta. Huutakaa sitä Korpisaloa maaliin vaan.
Nyt oli ihan törkeä iso koppi. Tää oli tärkeä. Mutta mitä tossa tapahtui? Mitä aukesi noin paljon tilaa yhtäkkiä? Ihan niinku out of nowhere. Ei edes ollut mikään suora vastari tai mitään. Loistava koppi. Oliko hei? Oliko Maria? Come on. Joo, ei olla passivoiduttu vielä. On ollut hyvä alku. Totta kai Kanada nyt on ollut vähän enemmän kiekossa. Ei mene sieltä. Ii, vitsi kaatu Björninen ikävää paikkaa. Meillä on hyviä äijää alla. Vähän hais paitsiolta. Ei hätä. Nurse ei tee tuolta. Ja Kanada päätyy. Nyt vaan painaalta pois. Helppoa vaan. Mieluummin pitkä kuin punalamppu. Laidan kautta. On Matti Heinola. Vähän taas jäädään tänne. Ja no. Vaan easy lapaa Jokiharju. Ja näin. Loistavaa. Tää on ihan sairastaa meidän ykkönen. Mä tikkaan ihan sikalla tästä. Tekee vielä siis, varsinkin Barkov ja Granlund, tekee jotenkin aivan jäätävää duunia täällä kentällä. Ui vitsi, mä luulin, että tuli pitkä. Mitä heille? Taas muuten lähti, kun menetettiin omista kiekko. Ihan käsittämättömän isoja torjuntoja. Siis huutakaa sitä korpparia vaan maaliin. Siis ihan oikeasti. Kattokaa nyt mitä seivejä. Vähän ilmaiseksi nyt tuli. Mä jotenkin tuli shokki toi, kun mä jostain tuli pitkä kiekko. Siis Annunen ottaa vaan. Ottaako? Hei, otetaan täältä itse asiassa. Mulla on täällä pari torjuntaa. Tämmöisenä iltoina kiekkoa on melkein mahdoton saada hänen taakseen. Justus. Brother from another mother. Jotkut ainakin sanoo, että näyttää samalta. Kerttukamera. Joo, kyllä mä oon ottanut ihan tarkoituksella kerttukameran tonne, mutta nyt on Kerttu jo nukkuva. Oli tosi iso seivi Annuselta. 3 torjuntaa. Kuka sanoi, että korppari maali? Oi. Kaikki samat parit on hiljaa. Hiljaa nyt. Joo, peli on jäljellä. Jotenkin peli on vielä tosi paljon jäljellä. Noniin. Ja no. Omista pitää vaan päästä pois ton paineen alta. Se on se, että me tehdään se, niin me voitetaan tää peli. Ei menetä kiekkoa oikeasti no syökkäyksen lähes, niin me voitetaan tää peli. Varsinkin nyt, kun sieltä tulee painetta. Mieluummin pitkä siis oikeasti, kun menetys siinä. Sytyy kyllä, että noi Sveitsi-fanit laulaa täällä niinku Suomenkin matseissa. No nyt pitää voittaa vaan nämä 2 kappaletta täällä kulmissa. Eipä voiteta. Oho. Kaatupa helposti Holloway. Noniin, maltti. Ei menetetä taas. Hyvä Lundell. Ihanaa, ja Pulju saa syvää. Just näin. Koko aika, tää tappaa joka kerta aikaa, kun Kanadalle joutuu lähteä tuolta.
Ja Crosby. Ja Crosby laittaa, kiitos! Kiitos Crosby! Pikku jättä siihen Hämeenaholle. Ai vitsi, oli hyvä haku. Tykkään. Me ollaan kyllä pidetty Crosby niinku aivan aisoissa. Ja Celebrini myös. Siis ei oo äijät saanut mitään aikaa. Tuossa on Hämeen laittaa vaan syvää. Turhaan lähtee haastaa tossa viivan päällä. Ei hätä. Ja Barkko voittaa nää. Joka kerta. Kattokaa nyt. Tää on ihan Barkovin kiekko. Ei päässyt perkele. Ja painetta. Hyvä. 11 minuuttia. Pitää... Ois... Hyvin saadaan kiekko noista päätykamppailusta pois alueelta. Eikä vaan suoraan menetetä sitä sinne. Mutta joo, nyt on ote kääntynyt vähän Kanadalle. Mutta edelleen ei mitään vaarallista. Se on pitkä. Morgan Riley, torontomainen avaus sieltä. Näitä on nähty. Moro moro. Tuo Josh on kyllä ikävin pakille, kun käy hakemaan kiekkoa omasta päästä dumpin jälkeen. Jep, tulee ihan Prime Datsuk mieleen. Se oli ihan samanlainen. Noissa tilanteissa. Tuntuu, että se saa aina kiekon, kun meni kulmaan hakemaan. Hienoa. Me voitetaan ihan sikana kaksinkamppailu. Tai ollaan voittu koko matsi. Pois alueelta vaan. Just näin. Okei. Boys, puolet erästä ollaan kestetty. Ei mene sieltä. Ja Annunen ottaa nää. Tasan puolet kestetty. Mikä fiilis? Mikä fiilis? Pelimiesten 10. Siis näyttää hyvältä. Näyttää hyvältä. Meillä ei ole hätää. Jännittäin. Eikin torilive lähenä. Se lähenee, että me hiljennetään se Sveitsin koti yleensä. Eikä Kanadan kovin rynnistys nyt tähän loppuun, että kaiken järjen mukaan. Ei tää nyt tietenkään sama dominanssi ole, mitä se toinen erä. Kyllähän nyt ollaan vähän enemmän vastaanottajia, mutta. Tuon yhden triplaseivin lisäksi, niin ei Kanadalla nyt mitään niinku, ei ollut vaarallista. Suomi menee boksiin kohta. Sitä ei kyllä tarvittaisi. Joo, se on muuten, toi oli hyvä pointti, toi oli loistava pointti. Nyt olisi tosi tärkeää pysyä muuten pois boksista. Ei anneta mitään. Hyvältä näyttää, mutta ei saa ruveta passivoitua. Jep. Mun ääni meni hiljaa. Mun äänet hävisi. Mitä helvettiä? Mun äänet hävisi mun kuulokkeesta. Te kuulette, joo te. Mikki tulee. Hei. Mitä helvettiä? Mitä tapahtuu? Noniin, nyt tuli takas. Hyvä. Tuoreessa muistissa olympiavälierän jäätyminen. Niin no joo, mutta täytyy sanoa, että silloin pelattiin niinku, se oli vähän eri luokan peli, että oli vähän eri taso pelaajia. Totta kai tässä on isot panokset, mutta olympialaiset on olympialaiset. En sitä vertaisi tähän. No ja nyt pakit vaan. Easy.
Ja Lehtonen laittaa suoraan Celebriinille. Siis Crosby on aivan yössä. Mä en ikinä nähnyt Crosby laittaa näin paljon harhasyöttöä, mitä se on laittanut tähän peliin. Siis tosi niinku anti-Crosby-maista. Yleensä Crosby nimenomaan niinku... Kun Crosby on semmonen pelaaja parhaimmillaan, että musta tuntuu, että se tekee aina niinku täydellisen ratkaisun, niin tässä pelissä on kyllä niinku aivan päinvastoin. Barkov on vienyt niinku näitä Kanadan-staroja aivan 100-0 tässä matsissa. Musta Barkov on niinku ylivoimaisesti ollut kentän paras pelaaja tänään. Barkov, kun se saa aina omille ton kiekon ja se ei tee, siis, No ja sieltä Risto vaan ja Lapa. Toi on ihan käsittämätön toi Barkov. Ei mene sieltä. Ja voitetaan. Me voitetaan ihanasti nämä kaksinkamppailut. 8 minuuttia boys. Vähän vajaakin vielä. Ai sori, kello ei. Liikaa fokus. Mä katson ton seuraavalla erätauolla. Mä haluan keskittyä tähän peliin. Onko pulju? Ja rohkeasti haetaan maalille, on hyvä. Mutta näistä voi aueta omiinkin tilanteet. Meillä on hyvin 3 ajaa peli alla. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Ihana tilanne. Ja pois vaan. Hienoa. No niin, nyt pääsi Kanada päätyy. Vähän pakottamista Celebriinetkin. Koko ajan hakee tuon keskelle vaan. Ei mene sieltä. No niin, nyt mä laitan kello. On siis Celebrin on ollut tosi kesy. Samaa mieltä. Samaa mieltä kyllä ton Mäkisen kanssa. Paljon siinä oli kellossa? Eikö 6 minä ollut about? Mä laitan päälle sitten, kun on 60. Väsyttääkö Ekiä? Ei nyt pahasti. Hyvin menee. Helenius omanpaa aloituksen. Mä laittaisin kyllä melkein Barkovin. Tuntuu, että Barkov on tehnyt... No Heleniuskin hoitaa, ei hätää. No Barkov on ollut aivan kuningas tänään. Kato nyt, 2 ja saa sit kiekkoa pois. Nyt on vähän tilaa, mutta meillä on äijä alla. Ei oo ei mitään. Ja Barkov ottaa sen tikkari. Mitä se Kanadalle joutui? Noniin, 5-4-5. Nyt menee kellokin jotenkin ihanan nopeasti. Tuntuu, että just äsken oli 10 jäljellä. Kyllä Kanadalla loppuu aika kesken nyt.
Hieno blokki. Ai että tää on ihana jengi. Ei mene sieltä. Annu ne hoitaa nää. Aivan hallussa. Vielä 5 min. Jep. Viimeinen mainoskatko. Mikä fiilis, chatti? Siis mua ei jännitä yhtään. Siis tää on ollut mun mielestä aivan hallussa. Siis sen triplaseivin jälkeen niin Kanadalla ei ole ollut mitään. Ihan täydellistä johospelaamista. Saadaan pois alueelta koko aikaa. Otetaan mun mielestä tarpeeksi riskiä. Päästään itekin paikkoihin. Barkkovo kentällä, niin siis se on aivan jumala ollut. Ihan käsittämätön. Vastahan se Vella. Outoa vielä, kun tää karvataan tässä kohtaa. Ei, mut tää on hyvä. Siis ei peruuta. Me ei olla missään nimessä oltu liian passiivisia. Tästä totta kai Kanada on enemmän puskenut päälle, kun ne johtaa. Se nyt on normaalia, ton tason äijillä ja näin. Kun meillä ei ollut mulla ei ollut missään vaiheessa fiilistä, että Kanada tekee maalin. Vaikka nyt kun ollaan paljon puhuttu sitä olympialaista, kun verrataan vaikka olympialaisia, kun tuntuu oikeasti 40 minuuttia. Pelkkä toinen ja kolmas erä niin kuin ihan jatkuvasti, että Kanada tekee ihan millä minuutilla hyvänsä niin maalin. Niin nyt on niin kuin ihan eri tilanne. Oltu kyllä vähän helisemmästä tää kolmas erä. No ei edes olla oltu. Mä oon jopa vähän eri mieltä. Siis Kanadalla on enemmän kiekkokontrollia, mutta ei meillä ollut mitään hätää. Mielestäni me ollaan pelattu aika lailla silleen, mitä johossa pitääkin. Ei missään nimessä olla passivoidettu liikaa. Se on normaali, että vähän puolustavammin joutuu pelaamaan johossa niin kärkijengiä vastaan, mutta ei tässä ei ollut mitään hätää vielä. Mutta katsotaan nyt rauhassa loppuun. Jos Kanada saa kavennuksen, niin sitten tästä saadaan peli. Mutta missä on Kanada henki? Jotenkin hengetön porukka tällä hetkellä Kanadakin. Siis Pendolla ei ole edes kädet taskussa. Siis Pendo näin. Nyt tietää, että nyt on niinku business. Nyt on niinku business. Nämä on tärkeitä aloituksia. Ja voitetaan alue. Ei mihinkään. Se Kanada koko ajan joutuu, sinne pakottaa ihan sikana tuohon keskelle. Ei se ole tilaa. Nyt on ikävän näköinen. Ei hätä. Meni maila poikki joltain. Oi vitsi, se oli meidän pelaaja. Tekee vaan. Just näin. Ja sit kun saadaan syvää vai... Hyvä Björninen. Ja pikku paine sinne. Nyt saat räpätä jo. Barkov, Granlund, Manninen. Fiilaan. Hienoa. 3.13 kellossa. Ihan kohta lähtee Graves. Okei, Puistolamaa laittaisi kyllä kentälle, kun pitää puolustaa. Hyvä Manninen. $2.50. Noniin. Veska pois.
Ja Puistola. Vedä sinne tyhjiin. Ohi. Ja tiivis vaan keskusta. Meillä ei mitään hätää. Ei mitään hätää, kun keskusta pysyy. Hieno. Ja pois vaan. Upeeta. 2 minuuttia. Come on, boys. Ei oo hätää. Ei oo hätää. Mua ei pelottanut kertaakaan tässä vikan 10 aikana. Vähän oli ehkä Annusen auki tuo kulma tossa. Joo, ei hätää, ei hätää. Mitä täällä nyt venaillaan? O'Reilly. Ketäs siellä on Kanadalla? O'Reilly, Thomas, Scheifele, Riley, Celebrini ja Crosby. Ihan ok. Meillä on Räty merellä, Puistola, Lehtonen. Onko Saarijärvi jopa? Ei mene siitä. Sieltä saa vetää kyllä. Scheifele ihan eniten. Kyllä Kanadan coachit on aika Ei tähän näin pitänyt mennä. Onko siellä? Onko siellä? Ja Räty tyhji? Ei. Minuutti 3. 1,5 minuuttia, boys. 1,5 minuuttia. No niin, tiivis vaan. Celebrini vetää aina. Ei mihinkään. Ei, ja siis Kanadalla aivan käsittämätön puskemista tohon keskustaan ollut siis koko erän. Ei siellä ole tilaa, hei. Siis ai että on ihanaa puolustusta. Siis Kanadalla ei ole mitään. Nyt ottaa aikalisä. Paljon pulssia. Siis mulla on varmaan, niinku rehellisesti varmaan 60 syke. Siis mulla ei ole kertaakaan ollut, siis mä oon ihan tosissani, että mulla ei ole kertaakaan ollut fiilis, että tässä on hätä. Joo, Kanada ottaa aikalisä. Ei Kanada saa maalipaikkoja. Mä haluan Sveitsi-fanien hymyä pois. Niin mäkin haluan. Mä oon miettinyt sitä tässä nyt sen lohkopelin jälkeen. Joo, se tää on ollut ihan 10/10. Se ei niinku ihan kevyesti. Pari virhettä, mitä nyt peleissä sattuu, mutta niinku yleisesti, pelillisesti, niin aivan 10. Toi on kuitenkin paperilla aika todella kova Kanadan jengi, ketä vastaan pelataan, pitää muistaa. Mutta hei, vielä on peli jäljellä. Mutta jatketaan vaan samaa. Musta jotenkin muun silmään, niin Kanadalla on jotenkin ammukset loppu. Tosi aseetonta. Ei hätä. Nyt tulee varmaan kutiasta joka paikasta. Ja nää, siis me voitetaan nämä irtokiekot, just näin. 50 sekuntia. Ei hätä. Ja se nyt on tilaa kyllä Celebrinille. Hieno purku. 20 sekuntia.
Nyt vaan yksi purku, niin se on siinä. Älä mä että laita sen keskelle. 10 sekuntia. Nyt vaan yksi purku. Veke vaan 6 sekuntia. 5, 4, 3. Siis nyt, mä annan ihan seisaltaan uploadit. Siis tää oli aivan käsittämättömän uskomaton peli. Siis tää oli, Pendo on vieläkin kädettä. Siis 10/10 matsi. Siis mä tiedän, että mä nyt TikTokkiin nyt kauheasti näyttänyt tuota peliä niinku yleisesti, mutta siis toinen erä oli oikeasti, mä en muista parempaa erää niinku Suomelta. Me ei ole ikinä pyöritetty Kanadaa tolleen. Kanadalla on vielä niinku aika kiva jengi, mitä se toinen erä oli. Ja siis kolmaskin erä, niin joo, Kanada iski päälle, mutta kun mun syke oli ehkä 60 koko erä, se tuntui, että ei ollut mitään hätää missään vaiheessa. Me oltiin siis mun mielestä ihan helvetisti parempia tänään. Siis ihan oikeasti. Siis tää oli niinku, siis me oltiin ihan vitusti parempia. Tää ei ollut mikään semmonen, että hei, vedettiin, selviydyttiin ja otettiin joku maali, semmonen räkänen voitto jollain paskamaaleilla. Me oltiin siis parempia. Siis tää oli hieno matsi. Siis Crosby Celebrini ei yhtään mihinkään. Annuselta ihan loistava peli. Ja täytyy kyllä nyt sanoa, että siis Alexander Barkov oli kentän kuningas tänään. Siis Barkov oli aivan kevyesti kentän paras pelaaja. Joo, 1+1, mutta ei edes se. Siis ilman niitä pisteitäkin, niin riistojen määrä käsittämätön, syöttöjen määrä omille ihan käsittämätön. Laittuiko Barkov yhtään harasyöttöä matsissa? Auttoi meitä avauksessa, karvas kiekkoa VG. Mutta mä oon jotenkin niinku shokissa, kuinka hyvä matsi toi oli. Siis joo, ollaan voitettu maailmanmestaruuksia ennen ja ollut hienoja pelejä olympialaisia vaikka mitä, mutta nyt niinku harvoin, tosi harvoin ollaan näin hyvää maata vastaan niinku jotenkin näin pelin päällä. Ja mä en oo niinku tottunut tähän. Siis joo, tämmösiä jengejä ollaan voitettu, mutta ei ne oo tämmösiä pelejä ollut ikinä. Crosby oli aivan... Siis valehtelematta tää oli huonoin peli, mitä mä oon nähnyt Sidney Crosbylta, niin kokonaisen matsin, mitä mä oon kattonut. Mä oon aika monta niitä kattonut, niin ei kyllä niinku... Crosby oli ihan unessa. Meetkö huomen torille? Mä oon sanonut... mä oon luvannut torilive, jos Suomi voittaa. Joo, Barkov Suomen paras. Siis Barkov oli aivan kuningas tänään. Siis aivan niinku... Jos vertaa niinku vaikka Celebrini ja Crosbya Kanadan puolella ja Barkovi Suomella, niin siis ihan yö ja päivä Barkovi hyväksi. Pennaselle patsas. Pennon johdolla todella. Siis meidän pelikirja. Mä oon ihan shokissa tosta pelistä. Mä en tiedä, ootteko te samaa mieltä. Siis mun mielestä oli ihan kymppipeli. Siis ihan toi kolmaskin erä. Mielestäni ihan täydellisesti johdosta pelaamista. Joo, pari paikkaa, mutta niitä nyt on aina. Ei mitään niinku... Ei mitään semmoista jatkuvaa painetta, ei mitään koko ajan vaarallista. Pari paikkaa siellä täällä, mutta ihan sairas peli. Kevyesti tämän turnauksen paras peli. Celebrini, Kanadan turnauksen paras pelaaja. Siis mulla meni kyllä, sit täytyy sanoa, siis tää on mun fantasy-joukko. Mä otin riskejä tänään. Mä otin siis Jokiharjuu, Heleniusta, Granlundia. Nyt niinku kaikki makseli. Jengi joku 70% ottaa Celebriiniin, niin ei maksellut. Jenkit huon. Kamo, huomenna kaadetaan sitten Sveitsi. Joo, meidän pitää hiljentää toi Sveitsin kotiyleisö. Eikö niin, boys? Eikö niin, chatti? Siis se pitää hiljentää. Siis todellakin se pitää hiljentää. Finaali huomenna kello. Eikö finaali ole 21? Mitä tässä Suomella nyt? Suomellakin palkitaan 3 parasta. Oliko Puljuja? Pulju ja Jokiharju. Ja Barkovi. Joo, no oikein. No joo. Jokiharju. No joo. Kyllä mä ehkä antaisin samoilla. Mä mietin Heinolaa, mutta kyllä Jokiharju on ehkä overall ollut vähän parempi. Barkov on selkeä tänne ihan siis pelkästään tämän pelin takia. Maamme laulu. Noniin, hei. Maamme laulu, niin
tämähän on hyvä lopettaa. Varmaan tääkin live, että... Oi saana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkautta, kuin kotimaata pohjoinen. Ja Pendokin laulaa, on ihanaa. Noniin, hei, kiitos chatille, palataan huomenna Kisastudion parissa, katsotaan jos me saa Oona juhliin meidän kanssa. Ja mun pitää ruveta suunnittelemaan torin liveä siis ihan tosissaan huomiselle. Jos me näin pelataan, niin me voitetaan tää paska. Siis mulla on ihan 110% luotto. Oh my god. Mut hei, kiitos kaikille chatille. Loistava meininki tänään. Samaa meininkiä kuin Suomen pelissä. Oli loistavaa. Paljon donateja. Kiitos siitä. Ja palataan hei huomenna. Noniin, hyvää yötä kaikille. Kiitti. Ja Pendon kultajuna.